Tadam! Rahapodin jakso 318 ja kuten tiedätte, kun me istutaan tällä puolella tätä sohvaa tai siis tätä tilaa, niin meillä on joku vieras. Ja tällä kertaa kiihdytään Vaalipodi-episodeissa raskaamman kautta isommalle vaihteelle. Mulla on saatu tänne studioon perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra. Tervetuloa. Paljon kiitoksia kutsusta. Tosi kiva saada sut tänne. Sun edeltäjä Halla-aho kävi täällä ja selittämättömistä syistä niin on meidän ehkä katsotuin jakso ever. Niin, räjäytti YouTuben algoritmit. Joo, 2 miljoonaa lähestulkoon katselua, kuuntelua tähän mennessä on tullut kasaan. Että se on ollut meille oikein hyvä vieras. Ollaan saatu paljon kuuntelijoita sitäkin kautta. Mutta Vaalipodi eli vaalit tulossa. Parin kuukauden päästä iso kongi kumahtaa ja siihen kohti työskentelette. Niin kertoisitko vähän nyt aluksi itsestäsi ja vähän puolueesta, että ei se varmaan kaikille kuulijoille, katselijoille tuttu, että mikä on perussuomalaiset? Joo, tosiaan olen 2021 elokuusta ollut tämän puolueen puheenjohtaja, mutta tosiasiassa on politiikassa melkoinen vasta-alkaja. Eli mä oon vasta 2016 ihan loppuvuonna tullut mukaan ja suoraan perussuomalaisiin töihin. Eli minut saatiin ylipuhuttua palkolliseksi tähän puolueeseen ja siitä sitten liityin myös jäseneksi ja osallistuin ensimmäisiin vaaleihin muutamaa kuukautta myöhemmin. Itseäni pyydettiin perussuomalaisiin aiemminkin muutamaan muuhunkin puolueeseen, mutta mä pitkitin sitä todella paljon vuosia välillä ihan siksi, että ajattelin keskittyä vielä akateemiseen elämään. Sitten tuli muita esteitä, mutta lopulta annoin periksi. Ja siis silloin kun mä oon tullut mukaan, niin esimerkiksi mun puheenjohtajakollegat tämänhetkiset, niistä moni on ollut jo ministeri ja puolueensa puheenjohtajistoon kuuluva. Joten tässä mielessä on vasta-alkaja. En pidä sitä lainkaan huonona, en osaa kaikkia politiikan temppuja, mutta toisaalta puhun aika suoraan ja saan paljon kiitosta siitä, että olen ymmärrettävä. Sellainen haasteen-asetelma. Niin, näin. No perussuomalaiset on kaikista muista puolueista linjallaan melko tavalla eroava. Toki meillä yhtäläisyyksiäkin on. Päivänselvää itselleni oli, että jos politiikkaan lähden, niin kyseinen puolue on oikea. En ollut silloin puolueen kanssa kaikista asioista samaa mieltä, enkä ole varma, olenko tänäkään päivänä, mutta olen sen puheenjohtaja. Näin. Miten yleensä sanotaan näin, että henkilön luonteen tietää siitä, että minkälaiset viholliset sillä on, mutta jos ei mene muotoilla sitä asiaa näin, vaan ehkä näin päin, että jos puhutaan perussuomalaisista, niin mitkä on niin kuin perussuomalaisten niin kuin pahimmat kilpailijat? Vastakohta, äärilaita. Niin siis puolueissa vai niin kuin yleisesti? Joo, mä olisin muuten sanonut, että joukkopsykoosit on meidän suurin, laumasieluisuus on meidän suurin kilpailija, mutta puolueista niin kuin tiedetään, niin Suomi on jaettu vaalipiireihin ja meillä on iso maa, hyvin erilaisia alueita. Perussuomalaisten tärkein poliittinen kilpailija vaihtelee sen mukaan, mistä alueesta puhutaan. Juuri tällä hetkellä tuntuu taas siltä, että meille tulee aika paljon kokoomuksen kannattajia, kuten on aiempinakin vuosina tullut. Tässä on eräänlaista liikettä. Sitten keskustasta meillä on tullut paljon. Toisaalta me kilpaillaan myös sosiaalidemokraattien kanssa, esimerkiksi kaupunkilaisäänistä. Että se tosi paljon vaihtelee. Sitten toisaalta, jos katsoo nyt tätä kiihtynyttä vaaliasetelmaa, niin olen myös sitä mieltä, että meidän kilpailijoita on esimerkiksi vääristelevä media. Okei. Mutta onko tämmöinen perusduunari jostain Itä-Helsingistä vai Ituhippi Kalliosta? Onko se perussuomalaisten perusäänestäjä? Tai liituraita Aleksanterin kadolta. Niin, totta kai meillä on hirveästi työväen- ja duunarikannatusta. Me ollaan siinä ylivoimaisesti ykköspuolue, oltu jo pitkään, siis aikoja sitten menty sosiaalidemokraattien ohi. Meidän työväen kannattajat on sellaisia omillaan toimeen tulevia, aamulla lähtee töihin, iltapäivällä tulee, käy töissä, hoitaa perheensä, maksaa laskuja, tällä hetkellä näyttää aika huonolta siellä kukkarossa ja niin edelleen. Me ollaan edelleen melkoinen äijäpuolue, niin kuin tiedetään, eli valtavan paljon korkeampi mies- kuin naiskannatus. Sitten toisaalta kyllä, meillä on erittäin korkeasti koulutettuja, hyvätuloisia ihmisiä. Kutsun näitä joskus myös kuiskijoiksi, koska
heille ja monen alan erilaisille asiantuntijoille, niin on edelleen valtava riski julkisesti ilmoittautua perussuomalaisten kannattajaksi. Meillä on paljon kuiskuttelijoita, jotka kertovat, että no totta kai mä teitä kannatan ja ihan samaa mieltä, vedän vaan tota linjaa, mutta en mä voi sitä julkisesti sanoa. Ja kyllähän se nyt vaalituloksista näkyy, että meillä on yli 500,000 kannattajaa, että ei ne kaikki ole johonkin yhteen segmenttiin kuuluvia, vaan me ollaan suosittuja paitsi koko maassa niin hyvin erilaisissa väestöryhmissä. Ja myös maahanmuuttajissa muuten. Mites vielä sitä vastinparista tai tästä toisesta laidasta täällä puoluekentässä, kun on niin kuin liberaali, konservatiivi, vasemmisto-oikeisto, niin joskus on ehkä ollut vaikea saada teitä tälle samalle kartalle, mutta jos pitäisi yksi puolue valita, niin kuka olisi eniten äärilaitaa teidän kanssa, että näiden arvojen ja pyrkimysten suhteen niin ihan toisen suuntaan menossa? Niin siis vasemmisto-oikeisto-sektorille sinne meitä tosiaan ei kovin hyvin saa. Että se ei ole käypä meidän asetteluun. Toki talouspolitiikalta ollaan varmasti oikealla. Toisaalta kokoomus haukkuu meitä vasemmistopuolueeksi ja vasemmistopuolueet oikeistopuolueeksi. Eli todellisuus on jossakin todennäköisesti siellä välissä. Mutta totta kai poliittisella kartalla meidän vastinpari hirvittävän monissa asioissa on nimenomaan vihreät ja toisaalta vasemmistoliitto. Että kyllä ne löytyy punavihreästä ääripäästä. Toisaalta esimerkiksi demarien ihan viime päivien viikkojen ulostulot, jotka on mennyt taas mielestäni tosi semmoiseen äärivasemmistolaiseen nurkkaan, niin kyllä sekin aika kaukana meistä on. Minkälaisia ulostuloja ne on? No tässä tilanteessa, kun kuvittelin jo, että kaikki puolueet on ymmärtänyt esimerkiksi julkisen talouden valtavat ongelmat, jotka tulee edellyttämään menoleikkauksia ensi kaudella. Ja toisaalta tiedetään paljonko tässä maassa maksetaan veroja, kokonaisveroaste, bruttoveroaste ylipäätänsä, puhumattakaan tämänhetkinen inflaatiokehitys, se, että työ ei kannata, meillä on valtavia näivettymisen ja kannustamattomuuden ongelmia tässä maassa, niin ei sinne kyllä uusia veroja, progression jyrkentämistä ja niin edelleen, niin pitäisi ehdottaa, kuten demarit nyt on tehnyt. Ja nyt sitten vielä tällainen intro-kysymyksenä, mikä on niin kuin tärkein kantava ajatus perussuomalaisesta, jos niin kuin pitäisi jollain tavalla niin kuin määrittää. Yhteen bullettiin vai? Niin, yhteen tällaiseen. Siis riippuu, jos on niin kuin slogan-tyyppinen, niin totta kai se on sitten jotakin, että suomalaisen puolella Suomen etua ja suomalaisuutta korostaen ja puolustaen. Meillä on meidän omat profiiliteemamme, ne on meille todella tärkeitä, mutta ne on myös semmoisia, missä me erotaan aika paljon muista. Esimerkiksi maallemme haitallinen maahanmuutto. Ei kaikenlainen maahanmuutto, vaan sellainen, mistä on yhteiskunnallisia ongelmia, julkisen talouden ongelmia tai jotain muuta. Toisaalta esimerkiksi tämänhetkinen energia- ja ilmastopolitiikka, siinä meillä on aikamoinen oma kantamme moneen muuhun liittyen. Emme ole ilmastopolitiikka vihamielisiä, mutta muistutamme, että tätä politiikkaa pitäisi tehdä suhteessa muihin maihin, kilpailukyky säilyttäen, ostovoima säilyttäen, ylipäätänsä niin, että se olisi taloudellisesti ja teknologisesti järkevää. Meillä on kaikkiin politiikan oleellisiin asiakysymyksiin linjat, mutta aika paljon tietenkin muut agendan asettajat, kuten media, määrää sen, että mistä milloinkin puhutaan. Tällä hetkellä puhutaan tosi paljon maahanmuutosta ja se kyllä sopii meille, vaikkakin se on myös toisaalta aikamoista tuulimyllyä vastaan taistelua, etenkin silloin, kun meidän argumentit ja linjat halutaan vääristellä, niin me joudutaan reagoimaan niihin. No tartutaan tuohon nyt sitten, mikä on haittamaahanmuutto? Niin, itse en käytä sanaa haittamaahanmuutto, vaan puhun haitallisesta maahanmuutosta ja täsmennän sen. Eli jos nyt mietitään sitä julkista taloutta, niin totta kai se on sellainen maahanmuutto, joka aiheuttaa veronmaksajille lisärasitetta, joka ei korjaa julkisen talouden ongelmia, joka ei ole veronmaksaja kannalta hyödyllistä, viivan alle ei jää positiivista. Toisaalta haitallista maahanmuuttoa on totta kai sellainen, joka aiheuttaa yhteiskunnallisia ongelmia, turvallisuusongelmia, segregoitumista, tietynlaista polarisoitumista, joka ei integroidu yhteiskuntaan. Mä luulen, että toi meidän länsinaapuri Ruotsi on tästä aika hyvä esimerkki. Ruotsi ei tosiaan ole kosauttanut tilannettaan, luottamusyhteiskuntaa, turvallisuuttaan pelkästään humanitaarisella maahanmuutolla,
vaan kyllä se on samalla vetänyt saatavuusharkinnan pois ja uskomattomalla tavalla halunnut ottaa vastaan matalapalkkasektoreille työperäistä maahanmuuttoa. Se on tämä kokonaisuus, mistä on seurannut se, mikä Ruotsin tilanne tällä hetkellä on. Ja meidän mielestä se ei ole valoisa, mahtava, upea tulevaisuus, jota meidän pitää tavoitella. Perussuomalaisille näillä asioilla on totta kai hinta. Me puhumme julkista taloudesta, verorasitteesta, työllisyysasteesta ja niin edelleen, mutta näillä asioilla on myös arvo. Ja se, että Suomi pysyy tunnistettavana, turvallisena maana, jossa me voidaan luottaa toisiimme, niin se on myös arvo. Okei, eli kun puhut tunnistettavasta Suomesta, niin nyt mitä sä sillä tarkoitat? Tai mitä te sillä tarkoitatte? Niin, esimerkiksi sen, että me voimme luottaa siihen, että täällä on riittävän turvallista. Meillä esimerkiksi hyvinvointijärjestelmä toimii riittävän hyvin niin, että meillä koululaitos toimii, meillä olisi edelleenkin hyviä kouluja, ihmisten ei tarvitsisi valikoida, mille asuinalueelle he menevät, mihin kouluun he laittavat lapsensa, meidän hyvinvoinnin rahoitusta, joka tällä hetkelläkin tiedetään, että sotessa on melkoista kriisiä, koululaitoksessa on melkoisia ongelmia, niin niitä ymmärrettäisiin käyttää ihan tavallisten suomalaisten eteen. Valitettavasti, kun me katsotaan esimerkiksi kuinka paljon ulkomaalaisväestö saa tulonsiirtoja keskimäärin, kuormittaa erilaisia sektoreita niin sotessa kuin lastensuojelussa, sosiaalipalveluissa ja niin edelleen, niin tämä data on ihan selvää, että me ei keksitä näitä asioita päästämme, vaan meillä on kaikkeen yleensä rekisteriaineistot, viralliset tilastot, joihin me viitataan, puhutaan näistä kustannuksista. Sen sijaan tätä keskustelua julkisuudessa ja muiden puolueiden toimesta käydään enemmän erilaisten toiveiden, täysin utopististen väitteiden perusteella ja sitten me yritetään reagoida niihin, että kunhan me vaan houkutellaan maahanmuuttoa, se korjaa meidän ongelmat. Näin se olisi, mikäli me saisimme sellaista maahanmuuttoa, josta viivan alle jää positiivista. Mutta jos katsotaan oleskelulupatilastoja, jos katsotaan tulonjakotilastoja, jos katsotaan tulonsiirtotilastoja, niin tämä ei toteudu. Mä haluaisin ennemminkin keskustella siitä, että jos me ollaan samaa mieltä siitä, että korkeakouluttuja ja osaajia, oikeasti lisäarvoa tuovia ulkomaalaisia halutaan maahan, mulle tämä on siis erittäin hyvä, niin sen eteen pitäisi myös tehdä sit poliittisesti jotakin. Tämä pelkkä puhe ei auta. Ollaanko me valmiita tarkastelemaan meidän verotusta esimerkiksi niin, että se houkuttelisi tänne sellaisia ihmisiä. Mutta sen sijaan se tosiasia, että meidän sosiaaliturvajärjestelmä, hyvinvointijärjestelmä houkuttelee tänne ylipäätänsä sitä siirtolaisuutta, joka aina pyrkii korkeamman elintason maihin, niin siihen ei kannattaisi ladata sit näitä väitteitä siitä, miten hyödyllistä se on. Jos mä nyt yhden esimerkin vielä nostan siitä, että miten kaikki tähän heitetyt väitteet tuntuu menevän sukkana läpi. Teknologiateollisuuden pomo ilmoitti tuossa ennen joulua, että kunhan vaan lisätään, että maahanmuuttoa tämän ja tämän verran, niin me saadaan miljardin lisää verotuloja vuodessa. Kaikki mediat uutisoi tämän. Mä oon lukuisille toimittajille näyttänyt mustaa valkoisella laskelmia, että väite ei pidä lainkaan paikkaansa. Se ei voi pitää paikkaansa. Se, että me saataisiin tällä maahanmuuttajaväestöllä, jota me vastaanotetaan, miljardi uusia verotuloja, niin edellyttäisi sitä, että tämä maahanmuuttajaväestö maksaisi palkastaan veroa käytännössä 100%, eikä käyttäisi ollenkaan julkisia palveluita. Tämä nähdään tulonjakotilastoista, kun Suomessa asuvan ulkomaalaisväestön keskimääräiset tuotannontekijätulot on noin 25 000 vuodessa. Ja tässä on kaikki ulkomaalaisryhmät mukana, eli myös ne esimerkiksi eurooppalaiset. Onko se näin, että kun mä kovasti yritän ymmärtää tätä asiaa just niin kuin perussuomalaisesta, itselle saanut joskus ehkä Twitterissäkin aika lailla pataan, kun on ymmärtänyt sen tietyllä tavalla ja sitten tulee niin kuin vastakaikkua ja näin poispäin. Ja sen takia mä haluaisin nyt niin kuin vähän pureutua tähän, niin voiko sanoa näin, että perussuomalaisella on ok, että tänne saat olla niin paljon väkeä, minkä väristä ja muotoista ja taustaista tahansa, kunhan ne tulee, ne on niin kuin Suomelle oikeasti kannattavia tulijoita. Kyllä, juuri näin se on. Me emme kannata sosiaaliturvaan nojaavaa maahanmuuttoa Euroopan ulkopuolelta.
Ensinnäkin täytyy muistaa, että EU:ssa on vapaa liikkuvuus, 450 miljoonaa ihmistä. Mutta silloin kun nämä huutavat päät huutaa maahanmuuttoa, niin se ei tarkoita koskaan EU:n sisäistä, vaan aina EU:n ulkopuolista. Ja sieltäkin tervetuloa nimenomaan maahanmuuttajat, jotka hyödyttävät tätä yhteiskuntaa, integroituvat tänne ja niin edelleen. Tekevät työtä, josta saatavalla palkalla tulee toimeen. Mutta sen sijaan me ei voida kannattaa sosiaaliturvaan nojaavaa maahanmuuttoa EUn ulkopuolelta. Tässä mutta eikö tämä jonkunaikainen no-braineri? Tavallaan ajattele, se on nimenomaan no-brainer, mutta miten se näkyy menevän läpi? Ja tässä nyt sitten se kysymys, että miksi, kun olette ollut tällaisen niin kuin vastakkaisasettelun kohteena aina, niin mistä se johtuu? Koska siis periaatteessa, jos otetaan ihan pragmaattinen lähestymistulokulma, niin sehän on selvää, että jos firma hakee työntekijöitä, niin siinähän on niin kuin haastatteluja, katsotaan CVt ja osaamiset ja sitten niistä hakijoista valitaan se paras, koska siihen tiettyyn hommaan. Ja tietyllä tapaa, niin jos miettii jonkun maan taloutta ja sen parasta, niin eikö se ole vähän niin kuin sama juttu? Onko mä nyt tosi liukkaalla jäljellä? Niin sehän täytyy olla hyvä tekijä, että jos se tulee ulkomailta ja sille maksetaan ja sille ei välttämättä kielitaitoa niin kuin suomalaisilla hakijoilla ja siinä on korkeat kriteerit hänelle, että hän oikeasti on jonkunnäköinen erityisosaaja, eikö näin? Ei, mutta siis eikö sen pitäisi olla näin? Että otetaan jengiä tänne, joka on meille kannattavaa ja joka auttaa meidän niin kuin verotulokertymää ja yritysten vointia ja suorien investointien toteutumista, kun on tekijöitä ja kaikkea tällaista tasan tarkkaan niin kuin taas ihon väriin, uskontoon, ihan mihin tahansa katsomatta, kunhan ne tulee tänne ja niin kuin kantaa sen oman kortensa kekoon, niin kuin suomalaiset. Miten tästä voidaan huolehtia, että näin tapahtuisi? Niin, sitä mä juuri sanoin, että kun Suomi ei vastaanota tällaista maahanmuuttoa riittävissä määrin. Jos katsotaan tilastoja, niin erityisasiantuntijat, joiden palkka siis on sen yli 3 tonnia, niin niiden määrä, siinä ei ole juurikaan vaihtelua. Toki se on hieman kasvanut, korona-aikaan se tippuu alemmaksi, mutta ei juurikaan kasvua. Mutta sen sijaan muunlainen maahanmuutto, eli sinne matalille palkkatasoille. Suomessa siis vaaditaan 700 € kuussa, että pääsee käytännössä sosiaaliturvan piiriin muutaman kuukauden työskentelyn jälkeen. Niin siellä on merkittävää nousua. Meillä on nämä ihan väärinpäin. Ja tässäkin Suomi eroaa muista. Että Ruotsi on tehnyt tämän virheen, mutta siellähän oikeistohallitus tällä hetkellä peruuttaa siitä. Siellä on esitetty tulorajaa, jonka perusut on esittänyt Suomessa jo useampi vuosi sitten, mutta täällä se on radikaalia, mutta se on käytössä Tanskassa ja Ruotsin oikeistohallitus aikoo ottaa sen käyttöön. Me ollaan tutkittu täällä teidän näitä ohjelmia. Siellä oli tämmöinen suomalaisen mediaanipalkka, semmoinen reilu 3 tonnia 200 tai jotain siinä. Pitäisi olla se raja, että jos tämän palkattavan henkilön bruttotulot olisi yli sen, hän voi tulla tänne. Mutta sehän tarkoittaisi, että ei tässä Kehä kolmosen ulkopuolella palkattaisi ketään. Eihän tämä niin kuin tuolla Lände-Suomessa kukaan tienaa tämmöisiä summia. Eihän tänne tulisi sitten ketään muuta kuin tänne pääkaupunkiseudulle. Niin, jos katsotaan, ketä tänne nyt tulee, niin esimerkiksi ammattiryhmä, jossa on eniten ylivoimasta tulijoita, on siivoojat ja kodinhoitajat. Ei todellakaan mitään siivoojia ja kodinhoitajia vastaan. Mutta kun ongelma on se, että kun meillä ei täällä tämä työ kannusta näillä heikoilla palkoilla, niin ulkomaalaiset riippumatta lähtömaastaan kohtaa ne ihan samat kannustinongelmat sen jälkeen, kun he ovat vakiinnuttaneet oleskelunsa maassa. Ja sekin nähdään. Se nähdään työllisyystilastoista. Tietyistä lähtömaista tulevat, heidän työllisyytensä laskee varsin nopeasti kantaväestön alle, koska sen jälkeen, kun sä oot saanut oleskeluluvan, sä oot saanut oikeuden jäädä tähän maahan, päässyt tämän järjestelmän piiriin, niin ei sulla ole motivaatiota tehdä siivoustyötä, jos et sä siitä saatavalla palkalla kuitenkaan elä tai sosiaaliturvalla saa paremmin. Et mikäli me ei ole valmiita korjaamaan näitä meidän järjestelmän ongelmia, niin minkälainen maahanmuutto ei auta. Huijaako Suomi tässä näitä tulijoita, että sieltä on innokas siivoja tulossa tänne, mutta pitäisikö Suomen kertoa oikeasti, että sorry, että sun motivaatio menee parissa kuukaudessa, kun sä et elä tällä, että kansisko vielä miettiä, oot sä edes tulossa tänne? No meidän niin just kysyä samaa. Niin, sillä tavalla, että minkä takia me otetaan tänne porukkaa ja sitten se ihmetellään, että
ne on sitten pulassa täällä. Eikö tämä kerrota etukäteen heille? Niin siis täytyy miettiä, että ketkä on pulassa. Totta kai siis siirtolaisuus maailman globaalilla tasolla, sehän koko ajan tulee köyhistä maista rikkaisiin maihin. Se suunta on selvä, mutta jos me uskotellaan itsellemme, että siinä, että kehittyvistä maista tulee kouluttamatonta ja hyvin vähän koulutettua ihmistä tänne tekemään sellaisia töitä, jotka meille ei kelpaa, eli joihin meillä ei ole kannustimia, niin mun mielestä tämä on kyllä todella rasistinen lähtökohta. Meillä on syntymässä etnisesti määräytyneet työmarkkinat ihan niin kuin on Ruotsissakin. Ei tämä ole meidän ainakaan visio sellaista Suomesta, joka me halutaan. Eli Ruotsi siirtyi kastiluokkaan jo aikaisemmin tässä, että he otti periaatteessa tätä alemman tason duunariporukkaa sinne ulkomaalta verkot töttörölle ja nyt se on niin kuin... Nyt ollaan ongelmissa, kyllä. Ja siis tämä just mitä kokoomukselle usein sanon ja Petteri Orpolle, että ottakaa vähän mallia tästä moderaattien ja oman sisarpuolueen linjauksista, että kun se linja kävisi meillekin. Että siis siellä esitetään... Mikä linja se on? No se on, peruutetaan, no paitsi tiukka linja humanitaariseen maahanmuuttoon tulossa, totta kai tämä ruotsidemokraattien hyvin pitkälle sanoittama linja sieltä oppositiosta. Siellä on tämä erikoinen hallituskuvio. Humanitaariseen maahanmuuttoon tiukka linja, mutta sen lisäksi nämä työperäisesti tehdyt virheet, niitä halutaan korjata. Ruotsi on Euroopassa toinen niistä maista Portugalin ohella, jotka on purkanut saatavuusharkinnan. Se on koettu virheeksi, siis käytännössä kaikki puolueet oikealta vasemmalle. Mikä on saatavuusharkinta? Saatavuusharkinta on se juuri, että matalapalkkasektoreille saapuvilla ei ole minkäänlaista kontrollia, vaan he pääsevät vapaasti esimerkiksi sinne siivousalalle. Ja siis Suomessakin tämä on, vaikka hallitus väittää, että se on vielä olemassa, niin se on käytännössä purettu. Esimerkiksi Uudellamaalla ei ole juuri sellaisia ammattiryhmiä, joissa sitä käytettäisiin, vaan tänne nimenomaan näille aloille, joihin koko ajan tullaankin, niin on täysin vapaa pääsy. Et siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja siis tämä matalalle palkkatasoille tuleminen on siis käytännössä ainoa työperäisen maahanmuuton sektori, jota siis tällä tavalla ennakkokontrolloidaan. Eli siis jos olet erityisasiantuntija, niin edes sen hakemuksen käsittely ei enää kestä kauaa. Eli monesti tästä menee hirvittävän paljon virheellistä tietoa. Uskotellaan, että Suomeen on ihan järjettömän vaikea päästä. Ei se pidä paikkaansa. Toisaalta mä olen tavannut hienoja startup-yrityksiä, jotka kertoo nimenomaan niistä konkreettisista ongelmista, joita on. Et esimerkiksi työlupa järjestyisi helposti, ihminen pääsisi maahan, mutta sitten on jotakin byrokraattisia ongelmia, jotka sitten haittaa tätä kuitenkin tämän toteutumista. Totta kai semmoisiin pitää puuttua. Ja niihin voidaan puuttua, mutta sen sijaan tätä ei saisi sekoittaa siihen, että meille saavutaan matalan palkan sektoreille ja nimenomaan tämän maan huono-osaisten määrä kasvaa. Niin kuin kaikissa muissakin massasiirtolaisuuden maissa. Ei me päästä sitä mihinkään. Minkälainen koululaitos, minkälainen kotouttamisjärjestelmä, niin ei tule selviämään siitä. All right. Tämä ei varmaan selviä kuitenkaan tämä ongelma tässä yhdessä Rahapodin nauhoituksessa, mutta koska tämä on Rahapodi, siirrytäänkö tästä tähän niin kuin talousaiheeseen? Mä luulen, että me vielä sivutaan tätäkin aihetta tässä käsittelyssä, mutta Joo, itse asiassa mä olisin vielä, kun tiristänyt jotain, kun me ollaan tässä aiheessa, ei tarvitse niin kuin välttämättä tehdä täyspaluuta tähän, mutta vielä niin kun sä puhuit siitä, että Suomi näyttää Suomelta, niin siinä on vähän sellainen niin kuin etninen vivahde, tai sellaisen voi saada, sellaisen mielikuvan, että se liittyy siis tällaiseen asiaan muuhunkin kuin siihen, että koulussa hommat sujuu ja kadulla voi kävellä ilman, että tulee pataa ja näin poispäin, niin onko siinä sellaista? Ei laisinkaan. Mulla ei ole kyllä minkäänlaista tarvetta tehdä minkäänlaista etnistä valikointia. Et nyt puhuttiin taloudesta ja siitä, että mistä on kyse. Mä mielelläni käytän semmoista esimerkkiä. Asun Kirkkonummella Sundsberg-nimisessä kylässä tuossa Kehä Kolmosen sisäpuolella. Me oltiin pitkään Kirkkonummen monikulttuurisin asuinalue. Sattumoisin me ollaan myös aika hyvinvoiva, sanoisinko suoranainen lintukoto. Sundsbergissä asuu saksalaisia, yhdysvaltalaisia, japanilaisia, venäläisiä, virolaisia, ranskalaisia, hollantilaisia, kiinalaisia ja niin edelleen. Työssä käyvää keskiluokkaa, joka maksaa veronsa ja laittaa lapsensa hyvään kouluun. Ja me oltiin monikulttuurisin alue.
Sitten siinä vähän matkan päässä on toinen alue, johon on valitettavasti tehty hirvittävän paljon, nimittäin liikaa pieniä asuntoja viime vuosina, joihin ei ole ollut tulijoita. Mutta niihin on saatu sitten asutettua tietyistä maista saapuvaa maahanmuuttajaväestöä. Nyt en puhu ukrainalaisista, joita me kaikki haluamme tietenkin auttaa, vaan hyvin muunlaista maahanmuuttoa. No, tämä alue on nyt mennyt jo monikulttuurisuusprosentissaan Sundsbergin edelle, mutta tämä oikeastaan kertoo siitä, että ennen vanhaan tätä toista kutsuttiin kansainvälisyydeksi. Työn perässä tulevia siirtolaisia, mutta en mä nykyään kutsu sitä kansainvälisyydeksi. Mitä Suomessa osin tapahtuu, mistä Ruotsi on pelottava esimerkki. Eikä se tarkoita sitä, etteikö joukossa olisi juuri sellaista maahanmuuttoa, mitä me voitaisiin mielellämme ottaa lisää. Mutta siinä kokonaisuudessa se ei valitettavasti paina. Ylipäätänsä tykkään puhua kokonaisuuksista, keskiarvoista, mediaaneista, katsoa niitä tilastoja. Paljon vähemmän mä tykkään liikkua täällä sanojen tasolla ja miettiä, että onko tämä nyt sitten rumasti sanottu. Mä viittaan näihin tosiasioihin, niin kuin me tehdään ja meidän ohjelmista niitä löytyy. Tuntuu, että teillä on dataa vähän joka asiasta. Kyllä. Mä en tiedä, onko kellään muulla tässä maassa sitä dataa sitten. Että ja ne on virallisia tilastoja, ei siis meidän omia, ei mitään persupropagandaa. Niin. Et sekin on jännä, että siis tässä maassa esimerkiksi semmoista, vaikka pystytään laittamaan hinta niin kuin mille tahansa asialle. Vanhustenhoidosta pystytään kertomaan paljonko se maksaa päivässä. Tutkimuslaitos teki jopa tutkimuksen lapsisakosta, eli siitä kuinka paljon nainen kärsii siitä taloudellisesti, että hän tekee lapsia, mutta tässä maassa maahanmuuton kustannuksia hirvittävän vähän muut tahot kykenee määrittämään, kun me itse laskemme ne virallista tilastoista kokoamme yhteen. Mistä tämä johtuu? Tämä on suuri kuuma peruna. Niin kuin nyt nähdään, minkä verran minua ja perussuomalaisia tälläkin hetkellä mätkitään joka suunnasta. Kun tulin tänne metrossa, niin luin päivän lehdet. Vaikkapa Lapin Kansan pääkirjoitus kertoo käytännössä suoraan, että rasistit on väärässä eikä välitä tosiasioista. Kuka tämmöiseen uskaltaa lähteä? Tässä vaaditaan uskomattoman kovaa päätä, uskoa siihen, että mä luotan näihin lukuihin, mä luotan näihin tilastoihin, mä tiedän mitä mä sanon. Ei normaalilla tavallisella ihmisellä ole minkäänlaista halua ja ymmärrän sen lähteä tämmöiseen höykytykseen. Maahanmuuton ongelmista ei edelleenkään puhuta. Ja mä pelkään, että käy samalla tavalla kuin Ruotsissa. Sitten kun niistä aletaan puhua, sitten kun ne oikeasti vaikuttaa, niin on liian myöhäistä. Mites eikö se ole aika raskasta olla tällaisessa myllerryksessä? Niin, helpompiakin. Ei kun mä ajattelen näin, että kuitenkin perheenäiti ja näin, niin eikö se ole aika ikävää, kun joka puolelta tulee niin sanotusti pataan koko ajan jatkuvalla syötöllä? Kyllä, se on hyvin raskasta, mutta toisaalta se ei mene ihon alle. Eli siis paitsi, että miten se voi olla menemättä? Pitääkö olla teflonpinta tässä? Aika tavalla. Sitten joku toimittaja saa taas kirjoittaa, että miksi se pura on niin ankeen näköinen. Mutta joo, politiikka on kova laji. Varmasti perussuomalaisena on erityisen kovaa, mutta meillä on isänmaa sydämessä, me tiedetään mitä me tehdään. Miksi sä luulet, että se on mennyt sellaiseksi, että kaikki on teitä vastassa? Tai niin kuin teitä vastaan, niin kuin ainakin julkisessa keskustelussa. Eri asia, mitä sitten käytävällä keskustellaan. Pelottaako niitä muita, että sitten kun oikeasti... Tai mikä se on tässä, että jos nyt vaikka niin kuin kuulijoidenkin kesken niin kuin mietitään näin, että jos otetaan se täysin pragmaattinen tulokulma, että okei, että niin kuin... Data sanoo näin. Niin, data sanoo näin. Yritys kun rekrytoi ihmisen, niin se katsoo aika tarkkaan, että sopiiko se tuohon hommaan. Talous, kuten Suomi, haluaa uusia tekijöitä tänne näin, koska muutenhan me ei saada suoria investointeja, kun täällä ei ole tekijöitä ja syntyvyys laskee ja näin poispäin. Mikä tässä on niin kuin ongelma, että otetaan tänne sellaisia kannattavia tyyppejä? Eikö se ole ihan niin sanotusti no-brainer? Tai sehän on no-brainer. Oikeasti se on no-brainer. Mistä se johtuu, että tämä on jotenkin sellainen niin kuin kielletty toteamus? Miksi ei näin voi saa sanoa? Niin, tätä sun pitää kysyä niiltä muilta puolueilta. Et yleensä politiikassa semmoista aiheet, jotka esimerkiksi oikeisto ja vasemmisto, joita ne molemmat kannattaa ja lyö niissä kättä päälle, niin
kaikista vaarallisimpia. Siis se, että oikeistossa kannatetaan halpamaahanmuuttoa ja sitä tehdään vasemmistossa, ne tekee sitä eri syistä. Eri poliittista ja taloudellista syistä, mutta molemmat on suurin piirtein samaa mieltä. Toki silloin, kun käytävillä puhutaan tai kulisseissa, niin aika monet poliitikot puolueesta riippumatta ymmärtää näitä ongelmia. Mutta se, miksei sitä sitten julkisuudessa voida puhua, niin sitä tosiaan pitää kysyä niiltä. Siihen on helpompi vastata se, että me ollaan impivaaralaisia, me ollaan rasisteja, me ollaan ihmisvihaajia tai jotain muuta. Onko se helpompi ottaa joku yksilmäinen rosvo tuolta ulkomaalta Suomeen kuin joku kovaa työtä tekevä perheenisä? Kyllä mä sanoisin näin. Jatkuvasti kuulee esimerkiksi sellaista suomalaista, jotka on muuttanut ulkomaille duuniin. Tämäkinhän on meidän vakava ongelma, eli meillä on tämmöinen osaamisvaihtotase on ihan pielessä. Meiltä lähtee korkeasti koulutetut akateemiset opiskelijat ja tulee tilalle sitten ihan jotain muuta. Eli tämäkin on suuri ongelma, mutta kun suomalaiset, heitähän pitäisi houkutella myös palaamaan tänne. Siinä olisi ratkaisua monenkin ongelmaan, mutta monet kertoo, että esimerkiksi kun he yrittää palata ulkomaalaisen puolisonsa kanssa, niin he joutuu siihen byrokratialimboon. Tuntuukin, että esimerkiksi suomalaisella on perheensä kanssa joskus hankalampaa päästä maahan kuin sitten taas jostakin kehitysmaasta tulevan ihmisen, joka vaan kertoo tulevansa tekemään jotakin ilman koulutusta. Että tämä on kyllä erittäin suuri ongelma tämäkin. Kun mä kävin Twitterissä keskustelua tästä, että mä laitan twiiteen, mun mielestä perussuomalaiset ei ole rasistinen puolue, niin siinä tuli sitten aika paljon linkityksiä erinäisiin Jussi Halla-ahon johonkin teksteihin, jotain tuomioita kansanryhmän, mikä tämä nyt määrite on? Vastaan kiihottamiseen ja on puhuttu, puhuttu niin kuin ihmissaastan sanan käytöstä ja tällaisesta, onko se niin, että voisiko se olla niin, että tämä mielikuva ja se syy, miksi perussuomalaiset on niin kuin tavallaan tikunnokassa kaikkialla, niin on se, että siellä niin kuin riveissä tulee tällaisia ulostuloja, jotka on niin kuin aika kuitenkin karseita. Ja nyt sitten kun puhutte tällaisesta teillä on tällainen pragmaattinen tulokulma tähän maahanmuuttoon, niin se tavallaan yhdistetään, että se on niin kuin tätä karseita retoriikkaa niin kuin paketoituna tällaisen nättiin pakettiin, mutta siellä taustalla on niin kuin iso paha suunnitelma. Varmasti tässä on ihan oikea analyysi. Siis ei sitäkään siis se on aivan totta, että politiikassa perussuomalaiset on sanonut vääriä asioita. Mutta näiden kahden asian erottaminen toistaan, se, että joku puhuu rumasti versus, että puolue tai sen toimijat on rasistisia, niin ei tämä ole sama asia. Totta kai politiikassa on hirveästi kysymys imagosta. Perussuomalaisilla ei aina ole ollut niin hyvä imago, mutta jos nyt ajatellaan, kuinka paljon meitä tälläkin hetkellä kannatetaan, niin kyllä mä näkisin, että kansalaiset, keskimäärin äänestäjät näkee tämän todellisuuden paljon paremmin kuin noin muiden puolueiden johto tai meidän poliittiset kilpailijat, jotka nimenomaan tätä retoriikkaa tälläkin hetkellä pyörittää. Esimerkiksi itse mä olen jatkuvasti joka päivä kymmeniä kertoja näiden ihan samojen syytteiden kohteena. En mä tietääkseni ole mitään erityisen raskauttavaa lausunut. Siis se, että poliittisessa keskustelussa ylipäätänsä kun kiinnitetään huomio yksittäisiin sanoihin. Mainitsit tuossa nyt Jussi Halla-ahonkin. Tietääkseni olen jotakuinkin lukenut kaiken, mitä kyseinen mies on kirjoittanut julkisesti. Ja tiedän, että hänellä ei ole tällaisia rasistisia tendenssejä yhtään mihinkään suuntaan. Mainitsit tämän ihmissaasta-asian. Onhan se rumasti sanottu, mutta hän käytti sanaa kuvatessaan joukkoraiskaajia. Voidaan me miettiä, että millä nimellä joukkoraiskaajat, jotka traumatisoi naisen loppuelämäkseen, millä nimellä heitä pitäisi kutsua. Varmasti väärä sanavalinta, mutta oikeasti tämä keskustelu on välillä niin kovin naurettavaa, että täytyisi päästä tästä yli. Ja samaan hengenvetoon totta kai minä laumaani kannustan
käyttämään termejä, joista ei joudu ongelmiin, jotka pysyy siinä poliittisesti riittävän korrektissa kielessä. Mutta toisaalta joka suunnastahan meitä yritetään siihen samaan pakettiin laittaa, ja silloinkin kun me vetoamme tilastoihin, niin meidän kerrotaan olevan ihmisvihaajia. Tämä on loputon tie. Tässä tulee vielä sellainen pointti, että miksei niin kuin Riikka Purra niin kuin sanoi niin kuin joukoille, että ne perkele loppuu näiden tällaisten sanoinmuotojen käyttö, että niin kuin, ja jos se tulee, niin sä lennät kuin leppäkeihästä tästä porukasta ja tuut ulos ja niin kuin otsikoissa lukee, että Riikka laittoi nyt stopin tällaiselle näin, että pysytään asioissa, pysytään faktoissa, pysytään käytännönläheisessä, pragmaattisessa tulokulmassa. Niin lööpit, että Riikka antoi piiskaa tötölijälle. Niin, puolueet varmaan käy tällaisia keskusteluja ylipäätään sisäisesti. Miksi ihmeessä meidän tarvitsisi median kautta näitä käydä? Mä en yhtään pidä sitä maan suurimpana ongelmaa, että joku käyttää rumaa sanaa jostakin. Poliittinen keskustelu, kielenkäyttö erityisesti sosiaalisessa mediassa on aika hirveää. Me emme suinkaan ole ainoa porukka, joka siihen syyllistyy. Mitä jos puhuttaisiin näistä meidän oikeista yhteiskunnallisista ja poliittisista ongelmista? Joka mä ajattelin vaan, että jos tekisit tollaisen kovan ulostulon, niin sille ei olisi mitä, ei minkäänlaista vaikutusta. Okei, otetaan sitten tämmöinen. Sepä siinä juuri on. Otetaan tämmöinen iso ongelma tähän käsittelyyn. Ja nyt siihen niin kuin rahapodi, eli raha, talous, kaikki tämä. Me ollaan länkytetty täällä Martinin kanssa täällä näillä sohvilla kyllästymisen asti siitä, että Suomi-neito on niin heikossa hapessa ja neljä katastrofivuotta tässä on nyt taustalla. Tehtiin vähän salapoliisityötä. Teidän sivulta löytyi tämmöisiä ohjelmia. Ja todennäköisesti nämä on varmaan niitä, millä olette sitten marssimassa kohti vaaleja. Täältä löytyi tämmöinen vaihtoehtobudjetti tälle vuodelle. Sitten oli talouspoliittinen ohjelma tälle vuodelle ja maahanmuuttopoliittinen ohjelma. Siitä me aika paljon tästä käytiin. Niin onko nämä semmoista vähän niin kuin teidän raamattuja, Uusi testamentti ja Vanha testamentti, että nämä ohjekirjat mukana te marssitte kohti vaaleja nyt? Me ollaan julkaistu taas tosi monta uutta ohjelmaa, eli nämä mitä luettelit monille sektoreille, ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan ja kriminaalipolitiikkaan, ja on tulossa ympäristö- ja energiapolitiikka ja koulutuspolitiikka ja sitten vielä se varsinainen vaaliohjelmakin. Kyllä siellä aika tarkasti ja systemaattisestikin linjataan puolueen tavoitteita, kuvataan näitä ongelmia, meidän tulokulmia niihin. Puolueen ohjelmat on se perusta, jonka päällä ollaan. Totta kai sitten sellaiset asiat, esimerkiksi mahdolliset hallitusneuvottelut ja muut, siellähän joudutaan tekemään kompromisseja. Kaikki koalitiohallituksen puolueet joutuu jostakin joustamaan. Sitten on tärkeimpiä asioita, on ehkä kynnyskysymyksiä ja niin edelleen. Nämä tietenkin määrittyy sitten, kun siinä tilanteessa ollaan, mutta toki ohjelmien runko on se kokonaisuus, joka meidän paikan tässä poliittisella kartalla määrittää. No, liberaalit ja korjausliike on käynyt tässä samalla joffalla kertomassa, että heidän tämä oikeastaan vaaliohjelma perustuu just tämmöiseen niin kuin heidän omiin leikattavaa löytyy listaan ja varjobudjettiin, jossa oikeasti rankalla kädellä katsottiin julkisia menoja ja sieltä ei vedetty mitään juustohöylää, vaan oikeasti tiettyjä juttuja kokonaan pois, jotta saataisiin tämä valtion velanotto ihan täysin nolliin. Vähän kahlasin tätä teidän ehdotusta läpi. Se on samansuuntainen, mutta se ei ole niin radikaali, että ootteko te vähän niin kuin mietoversio näistä muutamasta pienemmästä haasteesta, että voiko tämmöinen iso puolue oikeasti lähteä tällä leikkauslinjalla kohti vaaleja, että ostaako äänestäjä tämmöisen? Kohti hallitusta. Niin sille, että sinnehän sen kaikki haluaa. Että. Tämä on ihana kysymys. Mä mielelläni puhun tästä paljonkin. Perussuomalaiset on iso puolue, me toimitaan poliittisessa todellisuudessa. Että nämä on fantasiaa nämä periaatteessa näiden pikkupuolueiden ja sitten isot listat. Katsotaan, miten vaaleissa käy. Jos luetaan esimerkiksi sitä, mitä kansalaiset on nyt mielipidetiedustelussa ilmoittanut, että kansalaiset on ensinnäkin sitä mieltä, että julkinen talous pitää korjata, tämä pitää tehdä menoleikkauksin, ei veronkorotuksin, ja niiden leikkauskohteet
Suomessakin on, esimerkiksi oliko tämä Evan tutkimus, mitä selvitettiin. No nehän on ihan yksi yhteen perussuomalaisten linjan kanssa. Me ollaan ihan samaa mieltä ja kansalaiset nosti sieltä turhan julkisen hallinnon ja maahanmuuton ja yltiöpäiset kulttuurilinjaukset ja mitä kaikkea. Kirgialainen tupakan valistuskampanja. Kehitysapu ja nämä kaikki. Mun mielestä siis se on niin vaan tällaisena keissinä niin loistava. Mutta siis tämä on tietenkin loistava lähestymistapa, että kansalaiset on näin fiksuja. No, katsotaan tätä politiikan todellisuutta. Meillä on jakopuolueita. Sanoisin, että oikeastaan kaikki on jakopuolueita. Me ei olla jakopuolueita. Me ei kilpailla vappusatasten antajien eikä joulusatasten antajien kanssa. Toisaalta me ei kilpailla myös siinä, että me valehdeltaisiin, että tässä on aivan järjetön veronalennusvara heti, ennen kuin me saadaan niitä menoja alas. Me ei kilpailla tällä tasolla, mutta kyllä niillä saa ääniä. Niillä saa ääniä, kun menee kertomaan, että te, jotka äänestätte meitä, niin 80 € teille lisää ja teille sitä ja tätä. Tässä maassa on historiallisesti vaaleista toiseen tehty vaalivoittoja lupaamalla jotakin, mistä ei pidetä kiinni. Viime vaalit voitettiin pienellä marginaalilla ja perussuomalaisiin vappusatasella, eli Antti joka Rinteen ei toteutunut. lahjo vappusatasella suomalaiset. Näin on. Että kyllä tämä politiikan tosiasiat on pakko muistaa. Ja siis itse kipuilen kyllä tämän asian kanssa hyvinkin paljon, muun muassa kuvasin, että on aikamoinen vasta-alkaja, niin myönnän, että monesti ajattelen, että olisin valmis ottamaan paljon radikaalimpaa kantaa erilaisissa asioissa. Ja sitten joku kokeneempi perussuomalainen saattaa mulle kuiskata, että mietitäänpäs nyt niitä ääniä. Et ehkä liberaalipuolue ja korjausliikekin, joilla on tosi hyviä ajatuksia molemmilla, niin ehkä se politiikan todellisuus sitten vielä iskee kuitenkin naamalle. Mutta on ihan samaa mieltä yleisesti siihen, että siis meidän täysin paisunut julkinen sektori, julkinen hallinto, julkinen talous verrattuna yksityisen sektorin kokoon, niin siellä pitää kyllä tekemään merkittäviä vähennyksiä. Kerrotko niitä päälinjoja nyt siitä näistä tästä julkisesta hallinnosta? Vähennyksistä tai panostuksista, että mitä haluat nostaa sieltä? Joo, ensinnäkin pitää kuvata tätä lähtökohtaa. Suomessa on julkinen sektori on tosi tehoton OECD-maiden ryhmään nähden. Ja se on tässä aivan viime vuosina tällä hallituskaudellakin entisestään paisunut. Ja mä en nyt viittaa hoitajiin, opettajiin, poliiseihin ynnä muihin, joita ainakin meidän mielestä tullaan tarvitsemaan lisää. Mä viittaan keskijohtoon, erilaisiin jatkuvasti lisääntyviin hallinnollisiin projekteihin, erittäin laajaan erilaisten konsultti- ja viestintäyritysten jatkuvaa hyödyntämiseen, jotka ei ole niitä pääasiallisia, tärkeimpiä meidän yhteiskunnan tehtäviä. Ja kun katsotaan esimerkiksi henkilöstöä, mikä on lisääntynyt, niin ne on juuri siellä keskijohdossa, ne on johtajia, hallinnossa työskenteleviä, hyvin usein miehiä. Ja katsotaan heidän palkkakehitystä. Sehän on siis ylittänyt yksityisen sektorin palkkakehityksenkin jo aikaa sitten. Sen sijaan, kun katsotaan esimerkiksi julkisen puolen valtion naisia, puhumattakaan kuntien naista, niin heidän palkkakehitys on huomattavasti maltillisempaa. Meidän julkinen sektori vaatii merkittäviä tehostamisia, mutta kaikkein tärkeintä on, että se luopuu tekemästä sitä, mitä ei ollenkaan pitäisi tehdä. Mutta kaikkein huonoin idea on tehdä sitä, mitä ei julkisen puolen ollenkaan pitäisi tehdä ja tehdä se vielä tehottomasti. Mitäs siellä on? Esimerkki. No vaikkapa se koko kotouttamispolitiikka. Samaan aikaan meillä on vaikka kolmas sektori, joka siis käytännössä toimii verorahoin. Mikä on kolmas sektori? Siis järjestöt, jotka saa rahoituksensa hyvin pitkälti myös verorahoista. Siellä on ihan hirvittävän tärkeitä tehtäviä, sellaisia, jotka pitäisi oikeasti olla julkisella puolella, vaikkapa vanhustenhuoltoon tai vammaisten hoitamiseen liittyen, mutta siellä on ihan hirvittävästi paljon muuta. Ja kolmannella sektorilla työskentelee enemmän ihmisiä käytännössä verorahalla kuin valtiolla tällä hetkellä. Mutta siinähän vanhat puolet on miinottanut läänityksillä. Onko teillä porukkaa siellä toiminnanjohtajina ja kaikkina muina? Ei ole. Sen takia meidän on huomattavasti helpompi kritisoida näitä asioita. Meillä ei ole siellä läänityksiä. Toisaalta esimerkiksi tuolta
julkisen sektorin johdosta, niin en mä usko, että ne myöskään äänestää perussuomalaisia. Eli niin kuin mä tuossa alussa kuvasin, niin meidän kannattajat on semmoisia pääasiassa yksityisellä sektorilla tai sitten julkisella sektorilla suorittavissa töissä tärkeässä työssä olevia henkilöitä, jotka tulee palkallaan toimeen, sinnittelee ja niin edelleen. Esimerkiksi kokoomuksella, vaikka se niin kovasti nytkin on alkanut puhumaan julkisen sektorin pienentämisestä, niin silloin on kyllä tosi vaikea puuttua siihen, koska hirveän monet siellä äänestää kokoomusta. Miten sitten Veikkaus ja tämä Veikkauskratia-himmeli, jossa sosioekonomisesti, eli siis vähäosaisimmille alueilla miinotetaan pelikoneita enemmän kuin mihinkään muualla ja revitään sieltä sitten vähäosaisilta ne pienetkin roposet pois ja rahoitetaan sillä yli 4000 yhdistystä, joiden seassa on tosiaan äärimmäisen tärkeitäkin. Ehkä ne ensimmäiset 100, mutta sitten niin kuin 3900 osalta niin ei välttämättä ihan elintärkeitä. Niin siellä on muutama neula heinäsuovassa, mutta sitten se niin kuin suuri massa. Ja tämä siitä just ongelmallisen tekee, että kun tästä aiheesta puhuu, niin kuin varmaan nyt tämänkin podcastin jälkeen, niin tulee taas semmoinen sontalähetys, jossa kerrotaan, että perussuomalaiset haluaa leikata vammaisiin keskittyvältä järjestöiltä. Että siis kun näistä asioista ikään kuin ei saa puhua. Me halutaan sieltä pois ne lukuisat erilaisia uimakerhoja järjestävät tahot. Ja siis näitähän on siis oikeasti olemassa tällaisia. Eikö juuri muutama päivä sitten Twitterissä mennyt tämäkin, kun joku trans-apuun keskittynyt järjestö sai hillittömät tukirahat, eikä se kuitenkaan kai niillä mitään hirveän vaikuttavaa ainakaan aikaansa. No siellä on tällaisia, sitten siellä on tällaisia niin kuin periaatteessa poliittisia lobbausyhdistyksiä. Paljon. Joissa siis on käytännössä olemassa yksi hallitus ja yksi toiminnanjohtaja eikä mitään muuta. Siis näitä on pilviin pimein. Sitten siellä on me joskus kritisoitiin tällaista niin kuin lomayhdistystä, joka järjesti lomia ympäri Suomea ja näin. Ja siitä saatiin joskus palautetta, että jollekin se oli ollut hirveän tärkeä. Siis jollekin pienosaiselle ja näin. Mut siis kuitenkin, jos niin kuin aikuisten oikeasti mietitään sitä, että mitä niin kuin julkishallinnon rahoilla niin kuin tehdään, niin siellä on aikamoinen, niin kuin, siis mehän tiedetään, siihen menee miljardi vuodessa tähän kuka himmeliin. Perkaa tämän 4000 järjestöä, kun joihinkin niihin voisi antaa paljon lisää rahaa ja se otettaisiin suurimmat osat pois kokonaan sitten, niin kuka tänne joskus perkaa? Niin. Ei kukaan. Se meiltä puhiksilta ja poliitikoilta monesti, kun kysytään näihin konkreettisia vastauksia, niin oletetaan, että me esimerkiksi voidaan mennä jonkun yksittäisen hallinnonalan sisälle ja sitten kertoa, että tuo on turha, mutta ei se toimi niin. Ministerit ja hallitus tekee raamit ja linjat ja esittää esimerkiksi säästövaatimuksen tietylle hallinnonalalle. Sen jälkeen sillä virkavastuulla oleva henkilö huolehtii, että se toteutuu. Totta kai sitä poliittisesti ohjataan, mutta ajatus siitä, että mun pitäisi nyt kertoa vaikkapa niin kuin monissa haastatteluissa olevinaan kriittiset toimittajat tekee, että kerron nyt sieltä ympäristöministeriön siltä ja siltä momentilta, että mistä säästäisi. Ei poliittisen toimijan ole tarpeen mennä tähän näin, vaan meillä on virkamiehistö, jotka tekevät sitten työtä sen eteen, mitä poliitikot voi tehdä. Ne voi vaatia läpinäkyvyyttä näiltä järjestöiltä, koska nyt mikään niiden paperi, mihin ne rahat käyttää, mistä ne on tullut, ei ole läpinäkyvää. Mutta jos siitä tehtäisiin läpinäkyvää, niin sen jälkeen kansalaisvoima voisi perata tämän koko homman läpi. Ja se tapahtuisi nopeasti. Mä sanoin, että siitä puoli Suomea valjastettaisiin siihen niin kuin tutkimaan, että mitä nämä 4000 järjestöä oikein tekee, ja rupeaa sieltä tuloksia. Siis palaa se miljardi. Ja sieltä rupeaisi oikeasti varmaan jo tuloksikin tulee, koska sieltä tulisi vähän niin kuin veitsi kurkulle näitä. Nyt oikeasti pitäisi saada aikaiseksi jotain. Ajatelkaa meidän järjestelmää. Että siis mä tiedän, Twitterissä on monia sotureita, jotka näitä tälläkin hetkellä selvittelee ja nostelee esille, ja sitten ne nousee ehkä julkiseen keskusteluun, ja ihmiset näkee, että ei voi olla totta, miten tämä on mahdollista, miten meidän verorahaa voidaan käyttää näin löperösti. Mutta siis totta kai se kuuluisi olla sen järjestelmän valtion itsensä tehtävä, että se huolehtii näistä pelisäännöistä ja tekee näitä, mutta ei se pysty siihen. Ei varsinkaan tällaisessa aiheessa, ei se pysty maahanmuutossa, ei monessa muussakaan. Pystyykö poliitikko tai poliitikot tai eduskuntaa, pystyisikö niin kuin miettimään sitä, että kun yrityksiä johdetaan sillä tavalla, että mittaa sitä, mitä sä haluat saavuttaa, laita kannustimet oikeaan asentoon,
järkkää oikeat tyypit avaan paikoille ja niin kuin rock and roll, niin pystyykö tällainen, onko tällainen niin kuin tulokulma, onko tämä niin kuin toteutettavissa niin kuin julkishallinnossa, jossa eduskunta on niin kuin kaiken päällimmäisenä? Onko tämä niin kuin realismia vai onko tämä just sitä, että täytyy sitten niin kuin junailla muiden hallituspuolueiden kanssa joka helkkarin asiasta ja se lopputulema on sellainen vesittynyt haalee, ei mikään? Niin, oikeastaan vastaus on kyllä ja ei. Meillä on ollut aika ankeita koalitiohallituksia, joissa totta kai tehdään kompromisseja ja niitä jatkuvia lehmänkauppoja. Jos mietitään tätä hallituskautta, niin vaikka on 2 isoa kriisiä, jotka on vienyt hirveästi rahaa ja vaatinut muuta poliittista energiaa, niin on ollut tässä, niin siitä huolimatta kaikki hallituspuolueet piti kiinni kaikista omista vaatimuksista ja linjauksista, joita hallitusohjelmaan kirjattiin. Sen sijaan, että niistä olisi edes näissä kriisioloissa niin kyetty joustamaan. Mitä enemmän erilaisia puolueita hallituksessa on, niin sitä vaikeampaa se on. Jos nyt mietitään sellaista kammottavaa ajatusta, että meillä olisi ensi kaudella sinipunahallitus, kokoomus, sosiaalidemokraatit, vaikka vihreät, niin ajatelkaa nyt hyvänen aika, minkälaista talouspolitiikkaa se tekisi, minkälaisia julkisen talouden pienennyksiä, minkälaisia menoleikkauksia, minkälaista veropolitiikkaa, minkälaista maahanmuuttopolitiikkaa, minkälaista ilmastopolitiikkaa, minkälaista EU-politiikkaa. Minä en uskalla edes ajatella. Nouseeko verenpaine jo, kun mietitte tätä asiaa? No suomalaisen kannalta kyllä. No mitä tämä teidän ohjelma? Nyt siinä oli näitä leikkauksia, tehostamisia, vähän juustohöylää, pikkusen panostuksia, mutta entä tämä työtä tekevä, rehellinen suomalainen duunari? Mitä hän saa teiltä? Että miksi tämä ohjelma olisi hyvä juttu hänelle? Me ei haluta korjata julkista taloutta siksi, että VM olisi tyytyväinen ja iloinen ja meidän numerot olisi hienoja. Toki siksikin. Mikäli me ei korjata sitä, niin IMF on meidän kimpussa ja kohta meillä ei ole tämänkään vertaa. Eli valtiovarainministeri ja kansainvälinen valuuttarahasto. Toki meillä ei ole tämänkään vertaa sit päätösvaltaa omiin asioihimme, mutta me halutaan korjata sitä juuri siksi, että me pystyttäisiin laskemaan veroja, kokonaisveroastetta, että ihmisellä, joka käy töissä, sillä olisi parempi ostovoima. Me halutaan ylipäätänsä kokonaisveroastetta alemmaksi, verokiilaa järkevämmäksi, että tässä maassa kannattaisi käydä töissä, vaurastuminenkin olisi mahdollista, yritykset vois palkata uusia työntekijöitä, ylipäätänsä investoinnit olisi mahdollisia, minkälainen kasvu olisi mahdollista. Suomessa paitsi tasataan tuloja progressiolla ja tulonsiirroilla, joidenkin selvitysten mukaan jopa eniten maailmassa. Meillä on järjettömän korkeat marginaaliveroasteet. Tämä ei vaan toimi. Loiventaisitte progressiota vai tasavero vai mikä olisi se niin kuin teidän ratkaisu tähän? No varmasti tulevaisuuden suurista malleista, niin se keskustelu ei kuulu tähän ja nyt. Meillä on paljonkin semmoisia erittäin pitkälle meneviä, pitkän tähtäimen tavoitteita monellakin politiikan sektorilla, josta me mielellään tällä hetkellä puhutaan. Mutta on aivan selvää, että verorasite, erityisesti keskituloisella palkansaajalla, niin se on Suomessa liian kova. Jos nyt verrataan vaikka Ruotsiin, niin tämä on jopa suhteessa Ruotsiin selvästi nähtävissä. Ainoa porukka, joka meillä maksaa vähemmän veroa, niin on ne kaikkein pienituloisimmat, mutta keskituloinen ja siitä eteenpäin, niin Suomessa verorasite on kyllä selvästi kovempi. Pitää Suomessa tienata noin tonni 600, että rupeaa edes maksamaan valtion veroja. Että puhutaan paljon, että usein puolet sanoo, että alennetaan pieniä keskituloisten veroja, mutta onko se ihan niin kuin bullshittia, koska yleensä kun valtionveron asteikkoja justerataan, niin se ei vaikuta pienituloisiin ollenkaan. Joo, näin on, mutta niin kuin on huomattu, niin suomalaisessa poliittisessa keskustelussa puhutaan hirveän paljon kaikkein pienituloisimmista ja kaikkein suurituloisimmista. Kutsutaan niitä sitten vuorineuvosnimellä tai jollakin muulla pejoratiivisella termillä. Meidän mielestä pitäisi puhua siitä suuresta joukosta, joka on siinä välissä. Keskituloisista, niistä, jotka käy töissä ja niin edelleen. Kaikki puolueet on tietenkin pienituloisten ja huono-osaisten puolella ja ystäviä, mutta sanoisin, että se, että me keskitytään siihen eniten veroja maksamaan suureen keskiluokkaan, niin se totta kai auttaisi myös niitä pienituloisempia. Ja sitten se toinen asia, mistä puhuttiin toi koko alkuosa, että huono-osaisia ja pienituloisia ei kannata tuoda maahan jatkuvasti aktiivisilla päätöksillä lisää.
Juuri näin. Ja jossain vertauksessa oli just puhetta siitä, että suomalainen keskipalkkainen, keskituloinen, niin se on siis niin kuin työssä käy molemmat vanhemmat, yrittää perhettä, saa perheen ja tällaisen niin kuin kansainvälisessä vertauksessa, niin suomalainen keskituloinen on aika lirissä, koska sen pitäisi kannatella, yhä vähempi porukka pitäisi kannatella yhä suurempaa tulonsiirron saajaryhmää. Sitä verotetaan siis paljon, inflaatiot, sähköhinnat, kaikki muut nyt tähän päälle, mutta varsinkin sitten korkojen nousu vaikuttaa ihan konkreettisesti ihmisten arkeen, että rahat loppuu. Et siinä mielessä jotain pitäisi tehdä. Mutta jos vielä palaisi tuohon muihin tällaisiin otsikkoaiheisiin, puhutaan esimerkiksi sotesta, niin mitä mieltä perussuomalaisesta on sotesta? Et siinähän oli se pointtihan oli se, että sen sijaan, että meillä on ympäri Suomen maata levittäytynyttä niin kuin terveydenhuoltoa, niin vähän keskitettäisiin näitä, että me saataisiin niin kuin kustannussäästöjä. No ei onnistunut tämä. Eikö? Onnistui tämmöinen poliittinen läänitys, joka ei ole tehokas. On ihan päivänselvää, että meidän sote-menot ei tule laskemaan tässä demografisessa tilanteessa. Ikääntyminen, väestön vanheneminen aiheuttaa merkittäviä lisäpaineita. Tämä on ihan päivänselvä asia, eikä siitä mihinkään pääse. Mutta sen sijaan niitä muita menoja, toki sote-uudistuksella oli tarkoitus niiden kasvua hillitä. Edelleenkin meillä on sotessa paljon sellaista korjattavaa, jolla kyllä pystyttäisiin vaikuttamaan myös kustannuksiin. Johtaminen, ylipäätänsä prosessit, se, että ammattihenkilöstö, niin lääkärit kuin hoitajat tekisivät vain sitä työtä, joihin heidät on koulutettu. Lääkärin ei tarvitsisi tapella laitteiden ja ohjelmistojen kanssa ja sairaanhoitaja voisi tehdä hoitotyötä sen sijaan, että hänen tarvitsee tehdä jotain, jonka voisi tehdä joku selvästi alemmin koulutettu henkilö. Sillä on paljon tällaista, mutta tämä järjestely, joka nyt tehtiin, eli nämä hyvinvointialueet, siihen liittyvät puoluepoliittiset läänitykset, puolueiden mahdollisuus mitä saada. Ne läänitykset oli? Mikä onko tämä joku salainen kassakaappisopimus vai kerro kuulijalle, joka ei ihan täysin ymmärrä, että mitä siellä on tapahtunut Toisin sanoen meille. Niin, sote-uudistus, eli maakuntauudistus varsinaisesti, niin, johon sote ympättiin mukaan, niin se on tietenkin keskustapuolueen pitkäaikainen tavoite ja haave, jolla pyritään lisäämään keskustapuolueen valtaa maakunnissa, tarjoamaan paikkoja, joihin keskustapuolueen puolueeseen kuuluu. No, suomeksi tai soinilaisittain hillotolppia. Sen lisäksi tähän järjestelyyn tuli tämä uudenlainen puoluetuki, eli sitä kutsutaan aluevaltuustorahaksi, jota me ennen vaaleja kovasti vastustettiin, mutta sitten kuulemma kun otettiin sitä itsekin vastaan, tietenkin. Emmehän me voi jäädä huonompaan asemaan kuin muut puolueet, niin sitten kuulemma kritiikissä ei ollutkaan enää mitään perää. Siis hetkinen, niin. Sote, miten se liittyy puoluetukeen? Sanoppa se. Niin, aluevaltuustot on ylin päätösvaltaa käyttävä poliittinen toimielin näillä alueilla. Toistaiseksi siellä on lähinnä päätetty strategioista ja kovapalkkaisista johtajista ja niiden palkkaamisesta, mutta tosiaan puolueryhmät saavat messavät rahat aluevaltuustorahasta, jota sitten tietenkään ei saa kampanjointiin käyttää, mutta eiköhän sitä vähän sitten sinnekin kuitenkin pienillä kepulikonsteilla. Eli se ei mene niin kuin sairaanhoitajille se raha, jota meillä on vähän snadisti nyt näin, vähän joka suunnalla. Näin. Tässä tietenkin sitten aina tämä vasta-argumentti on se, että no eihän se nyt, vaikka se on niin iso raha, niin ei se nyt, se on niin pieni siellä sote-meressä. Aivan totta. Niin laittomasti maassa olevien terveyspalvelutkin on pieni pisara suuressa meressä. Mutta nimenomaan näitä pieniä pisaroita meidän pitäisi kyetä täältä ottamaan pois. Ei lisäämään poliittista läänitystä puolueiden valtaa, vaan puuttumaan niihin meidän tärkeisiin ongelmiin. Mitä mieltä siis olette siitä, että miten tämä sote korjataan? Riippuu mitä asiaa siinä haluat korjata. Se, että meillä on perusterveydenhuollossa liian vähän resursseja, niin se on aivan totta. Eli raha? Sinne tarvitaan lisää rahaa. Ei me tulla selviytyyn tästä vanhusväestöstä ilman sitä.
Samaan aikaan niitä prosesseja pitää korjata. Esimerkiksi hoitoon pääsy on tällä hetkellä tosi vaikeaa monissa osissa Suomea. Jopa päivystykseen pääseminen on vaikeaa. Ambulanssit seisoo jorvihallissa, kun ei pääse eteenpäin. Tähän on monia syitä. Pitäisikö lakeja rikkoa, koska on puhuttu siitä, että kaikki nämä sanotaan vaikka hoitajamitoitukset jarruttaa sitä, että näin ei voi tehdä, kun nyt on niin kuin kriisi, mutta sitä ei kukaan osaa ratkaista eikä uskalla ratkaista, koska siinä sitten taas rikkoo lakia, vaikka saisi niin kuin jollain tavalla homman pyörimään. Niin, hoitajamitoitus, sitäkin suurin osa puolueista kuitenkin kannatti ja nykyään kannattaa kai kaikki, mutta sitähän jouduttiin justiin joustamaan, koska se ei vaan toimi siinä tilanteessa, että kun ei ole riittävästi hoitohenkilökuntaa, niin on jouduttukin vetämään esimerkiksi laitospaikkoja alas. Jos mä nyt yhden esimerkin, tästähän voisi puhua vaikka kuinka pitkään lähestyä ongelma eri puolilla, mutta jos mä nyt yhden esimerkin otan, niin tuohon mitä aiemmin sanoin, että eri ammattinimikkeet ja kelpoisuusvaatimukset pitäisi olla nimenomaan sen tehtävän itsensä kannalta oleellisia. Eli se, että meillä esimerkiksi lääkäri joutuu tekemään jatkuvasti sellaista työtä, joka ei ole sen lääketieteellisen osaamisen ydinasia, niin se ei ole hyvä. Ja tätä samaa tapahtuu hoitohenkilökunnan puolella, siis hoitajissa, lähihoitajissa, sairaanhoitajissa ja niin edelleen. Ja tässäkin laki on huomattavasti joustavampi, mutta sitten esimerkiksi aluehallintovirasto niin on tiukempi näissä. Et ne on kaikki tämmöisiä pieniä yksittäisiä asioita, joita on lukuisia, joita olisi tarpeen korjata, että tästä päästäisiin johonkin eteenpäin. Samaan aikaan tämä kriisi on melko tavalla olemassa myös muissa maissa, vaikkapa Ruotsissa, muissa Pohjoismaissa. Siellä on koronasta johtuvia seikkoja, valtavaa hoitovelkaa ja niin edelleen. No miten sitten tällainen idea, mitä on heitetty ilmalleen, että niin kun tällä hetkellä niin sotehan rahoitetaan suoraan valtion taikaseinästä. Elikkä, ja ainakin meille maallikoille niin kuin ihmetyttää se, että niin kuin miten voi kuvitella, että joku sote-alueen ylipomo tai valtuusto anoo vähemmän rahaa seuraavana vuotena kuin edellisenä vuotena, koska siinähän ei ole niin kuin mitään järkeä, että siinä ei ole mitään kannustinta. Tavoitella tehokkuutta. Niin mitäs jos siirtäisi sen verotuksen niin kuin maakuntiin? Ja tavallaan niin kuin se pointti tässä on se, että maakunnat sitten kilpailevat keskenään siitä, että minne yritykset investoi, eli laatumittarit, totta kai pitää olla transparentisti näkyvissä ja sitten ne verottavat itse ja sitten väki, joka asuu Suomessa, niin voi pohtia ja yritys tai siis niin kuin investoijien tekijät niin voivat sitten päätellä sen pohjalta, että mihin kannattaa siirtää se tekeminen, että mistä saa eniten niin kuin most bang for the buck. Niin, hyvä pointti. Maakuntaveroa voisi kannattaa, mikäli me tiedettäisiin, että tällaiset verotukselliset mallit tässä maassa toimii. Mutta tilanteessa, jossa kaikki uudet verot käytännössä nostaa verotaakkaa, se ei ole pois mistään, niin sitä ei voi kannattaa. Mutta on aivan totta, että mikäli alueella olisi jonkinlainen taloudellinen intressi esimerkiksi hoitaa hyvin, hoitaa nopeasti, hoitaa vaan tarpeeseen, niin totta kai se olisi järkevää. Mutta jälleen kerran, kun tämä todellisuus ei toimi sillä tavoin. Mä just ajan sitä takaa, että millä me saataisiin tällaisia kannustimia. Että tavallaan tällaisena maallikkona niin mä ajattelen näin, että yksityisellä puolella yritykset päivästä toiseen miettii sitä, että miten me saadaan enemmän ja parempaa aikaiseksi vähemmällä. Siis tämä on se jokapäiväinen työ, mikä tänä aamunakin, kun mitä tänään nauhoitetaan, niin mitä porukka siellä niin kuin yrityksissä miettii. Tällaista mietintää ei tiettävästi ole julkisella sektorilla. Näin ollen niin esimerkiksi tämän soten osalta niin tavallaan, että siihen synnytettäisiin tällainen, että niin sote-alueet alkaa kilpailla keskenään siitä, että mihin jengi tulee. Mutta siis niin kuin muutenkin laajemmin, että jos sä haluat jotain muutosta, niin totta kai ensin niin kuin mittarit pystyyn siis ja sitten kannustimet paikoilleen. Me on heitetty sitä, että mitäs jos eri tasolla julkishallinnossa, niin todetaan, että saatte jakaa niin kuin koko ensimmäisen vuoden säästöt keskenänne. Siellä joku virasto, 15 hengen virasto niin säästää miljardin, niin oho. Joo, erittäin. Olisiko siinä mitään? Siis niin kuin,
Mitä mieltä? Siis ylipäätänsä julkisen sektorin hallinnonalalta niiltä puuttuu siis se mittaristo, millä tutkittaisiin, että toiminta on tehokasta ja vaikuttavaa. Siellä ei ole minkäänlaista jatkuvan parantamisen kulttuuria. Sieltä puuttuu ylipäätänsä monet sellaiset prosessit yksityiseltä sektorilta, joilla saataisiin myös julkista toimintaa tehostettua. Mutta toisaalta kyllä, kyseessä on kaksi eri asiaa. Julkisella puolella ei ole aina mahdollista tehdä samanlaista asiaa. Jos ne kaksi sote-aluetta nyt kilpailee toistensa kanssa, se pienempi sote-alue, jossa asuu paljon vanhuksia, ei kykene tässä kilpailussa selviämään, niin mitä sitten tapahtuu. Että nämä tosiasiat on syytä ottaa huomioon, mutta kyllä yleisesti ottaen tietenkin kannatan, että yksityisen sektorin hyviä käytäntöjä niin pitäisi laittaa julkiselle puolelle. Sillä pitäisi myös virkavastuun koskettaa siinä, että asiat pitäisi saada mahdollisimman tehokkaasti ja veronmaksajan etu huomioiden. Mutta niin kuin tuossa aiemmin sanoin, että kaikki raha, mitä annetaan, kaikki käytetään. Sitä ei välttämättä käytetä optimaalilla tavalla ja niin edelleen. Mutta tämähän ei ole ihmisten vika, koska niin sinä ja minäkin varmaan ja Miikka, niin me kaikki kolme varmasti käyttäydyttäisiin tällä tavalla. Just saatiin joku palaute tässä, että vuoden lopussa, jos ei budjetti ole käytetty, niin se kyllä käytetään. Niin. Koska muuten seuraavan vuoden budjetti on pikkusen alemmalla. Ei kukaan halua täällä Oy Suomi AB 80 miljardin tässä liikevaihtoa pyörittävässä yrityksessä niin kuin ottaa itse hittiin. Niin, mutta siis, onko tämä realismi? Niin kuin, koska siis jollain tavalla, eikö se nyt eduskunta kuitenkin niin kuin johda tätä maata? Eikö se voisi niin kuin, vaan niin kuin eikö siellä voitaisiin niin kuin jollain, miksi siellä on aina vaan lisää veroja tai lisää velkaa? Et siellä on vaan kaksi ratkaisuvaihtoehtoa kaikkeen. Lisää kannustimia. Niin, jos mä katson tätä ihan poliittisen prosessin suunnalta, että miten tämä voisi onnistua. Se vaatii sitä, että hallituksessa on tietyllä sektorilla ministeri, joka on julmetun kovapäinen, itsepäinen, jolla on selvästi visio, että hän haluaa parantaa nyt tällä hallinnonalalla tehokkuutta ja parantaa sitä. Sen jälkeen hänen pitää saada tämä viestinsä niille virkamiehille. Hänen pitää huolehtia, että ministeriössä tehdään toimia, jotka edistää tätä poliittista päätöstä, joka hallituksella on. Byrokratian, joka Suomessa on valtava, sillä on paljon omia intressejä. Se edistää myös omaa etuansa, niin kuin me tiedetään. Tätä ei pitäisi unohtaa siinä vaiheessa, kun poliittinen toimija menee sinne ja kerrotaan, että nyt tehdään näin ja näin ja näin. Ja uudistetaan näillä ja pohjataan meidän toiminta tähän tietoon, näihin tilastoihin ja niin edelleen. Se on hirvittävän vaikeaa, mutta sen takia mä olen sen verran vielä idealisti, että mä uskon siihen, että se on mahdollista. Ja sen takia mä täällä olen. Jos musta tulee ministeri, niin mä aion tehdä niin. Mutta siinäkin vaikeudet, mättö, tulimyllyä vastaan taisteleminen, niin se on vaikeaa. Mutta sehän on kaikissa organisaatioissa. Sehän on kaikissa organisaatioissa, puhutaan muutosjohtamisesta, sehän on aina näin. Että nyt tehdään toisella tavalla, niin se johtajan tavallaan pitää ottaa se joka hemmetin taistelu ja argumentti, joka on sitä muutosta vastaan. Ja niitä tulee, ja se kuuluu tavallaan asiaan. Et siis organisaatio, oli se sitten julkinen vai yksityinen, niin se vaan toimii. Että sieltä tulee aina, että sen ja sen ja sen ja sen ja ton takia tämä ei onnistu. Ja sitten sun täytyy johtajana sanoa, että okei, aloitetaan tuosta ensimmäisestä vastalauseesta. Mitäs jos me tehdään näin? No okei, joo, onnistuu. Sitten seuraava. Ja siis sehän on sellaista hartiavoimaduunia. Jaksaako kukaan ministeri tuollaiseen lähteä? No, vai onko se siistimpää vaan niin kruisalla? Toivottavasti jaksaa. Ja siis niin kuin sanoin, onko kukaan koskaan jaksanut? No, mä en tunne sillä tavalla että mä en ole ikinä päässyt sinne valtioneuvostoon, että täytyy nähdä, miltä se tuntuu. Mutta toki voimia, jotka yrittää torpata näitä hankkeita, niin on paljon eri syistä. Me ollaan hyvin lonkeroinen valtioyhteiskunta. Täällä on hyvin erilaisia taloudellisia poliittisia intressejä, jotka risteää näihin. Ja sitten sitä täytyy erottaa aina se poliittinen kieli, poliittinen retoriikka, se mistä puolueet puhuu ja mitä he sitten on oikeasti valmiita tekemään, koska ne haluavat myös varmistaa sen, että ne saavat ääniä. Toisaalta voidaan miettiä, että esimerkiksi mä näen, että meillä on Suomessa niin suuria ongelmia, me ollaan ajamassa niin voimalla seinään, tekemässä peruuttamattomia virheitä, että kyllä mä ainakin uskon, että mä haluan korjata niitä
silläkin uhalla, että mä saan vähän hittiä äänestäjiltä. Niin, no mutta useilla poliitikoilla siis, että ensimmäinen prio on, että saan ääni, kunhan saan ääni, niin voin ehkä tehdä jotain muutakin. Näin on. Ja mun pitää tehdä jotain, että mä sit saan jotain, joka näyttää hienolta, että mä saan ääniä. Public choice-ongelma. No, demokratia ei ole täydellinen sekään, mutta ne paras vissiin näistä olemassa olevista vaihtoehdosta. Mut siis sehän on varmaa, että sä oot joko pääministeri tai valtiovarainministeri, eikö niin? Ai se on varmaa. Eikö se nyt ole suunnilleen niin kuin näin? Jos saa valita, niin pääministeri noista kahdesta. Okei. Mutta siis jos päädyt tälle kakkospaikalle valtiovarainministeriksi, niin sit laitat tulemaan. Niinkö? Kyllä, ei mulla mitään muuta syytä ole sinne mennä. No sitten, peruskoulu. Se on tulokset tippuu kuin lehmähäntä. PISassa suomalaisten peruskoululaisten matikka sija on tippunut 3. muistaakseni 18. On ilmiöopettamista, on suuria ryhmiä, on inkluusiota, puhutaan kaiken näköisistä asioista ja näin, mutta yhtä lailla niin se on selvää, että 2000-luvun jälkeen niin siellä on tehty periaatteessa pelkkiä huonoja päätöksiä ja se, mikä oli meidän ylpeyden aihe, niin se ei ole sitä enää, vaan se on täysin niin kuin periaatteessa niin kuin syöksykierteessä tämä taso tällä hirveästi saadaan palautetta ja se koskee just tätä aihetta, peruskoulua. Mikä siinä on vikana, miten se korjataan? Ja ennen kuin mennään siihen, niin painotetaan nyt vielä sitä, että 5,5 miljoonan kansan Suomi niin ei kannata torspoilla tämän koulutuksen kannalta, koska me ei pärjätä 1,4 miljardin käsityöläiskiinalaisten kanssa, että meidän kannattaa ehdottomasti tehdä vain ja ainoastaan ja pelkästään korkean niin kuin lisäarvon tuottavia hommia, ja siihen tarvitaan lähtökohtaisesti hyvä peruskoulu, joka tarkoittaa sitä, että jos 1/7 ysiluokkalaisista ei enää osaa lukea, niin se on vähän niin kuin huono juttu. Ihanaa. Jälleen yksi lempiaiheeni, josta puhunut paljon ennen politiikkaan tuloakin. Ja vaikka mä oon siis Valtsikasta valmistunut ja taloustieteen lukenut pitkänä sivuaineena, niin mä oon sen lisäksi lukenut myös koulutuspolitiikkaa ja kasvatustieteitä ja tähän liittyviä asioita. Tämä on erittäin lähellä sydäntä ylipäätänsä tämä aihe. Meiltä ilmestyy maanantaina uudet linjaukset peruskoulun ja ammatillisen koulutuksen korjaamiseksi. Siellä ei ole varsinaisesti mitään uutta, koska me ollaan jo ennen viime eduskuntavaaleja esitelty meidän tavoitteet näissä. Ja ne on sellaisia, joille silloin vielä hymähdeltiin. Kun me puhuttiin siitä, että me tarvitaan keskittyminen perusasioihin, me tarvitaan lisää opettaja-auktoriteettia, me tarvitaan ilmiöoppimiset ja itseohjautuvuudet pois ja keskittymistä näihin asioiden osaamiseen, me vaaditaan osaamistakuu ja niin edelleen. Niille tuhahdeltiin, mutta miten on käynyt? Kuka tuhahteli? Muut puolueet ja lehdistö ja asiantuntijat. Esimerkiksi meidän kännykkäkielto, jota me esitettiin jo silloin. Mitä ei se ole kielletty? Ei se ole virallisesti kielletty. Se on yleensä opettajasta ja koulusta kiinni, että minkälaisia sääntöjä otetaan tähän. Mutta me esitettiin sitä tosiaan jo 2018. Nyt sitten kun oppimistulokset on jatkanut laskuaan, koulun ongelmat on lävähtänyt kaikkien silmille ja meidän media kertoo näistä asioista huomattavasti enemmän kuin 4-5 vuotta sitten, niin myös muualta on alkanut tulla tällaisia vastaavia ehdotuksia kuin meiltä. Itse olen aina mielelläni kuunnellut ruohonjuuritason tekijöitä, eli tässä tapauksessa opettajia. Opettajilta on vuosikausia kuulunut huolta näistä asioista. Sanon, että nyt mennään väärään suuntaan. Tämä uudistus ei toimi, tämä ei toimi, pitää korjata. Ongelmia. Mutta ei heitä ole kuultu. Meillä nämä mahtavat pedagogiset uudistukset, uudet opetussuunnitelmat, erilaiset oppimismenetelmät, jne. Ne tulee tuolta opetushallinnosta ja niille ei ole monestikaan minkäänlaista yhteyttä siihen, mikä on koulujen todellisuus. Se, että oppilasaineskin on totta kai muuttunut tässä, mutta esimerkiksi se, että kuinka monet lapset on tavalla tai toisella laitteisiin ja peleihin addiktoituneita, niin meidän peruskoulu vielä niin kuin laittaa lisää vettä tähän myllyyn. Että räplätkää kännykkää tunnilla. Kyllä, käytetään pelillisyyttä, erilaisia, tehdään videoa, katsotaan videoa. Eihän siinä mitään väärää ole, että koulu kehittyy yhteiskunnan kanssa, mutta ei kannattaisi ottaa niitä vääriä juttuja. Oleellisempaa olisi peruskoulussa
paitsi keskittyä niihin itse asioihin, ottaa kaikki turhat härpäkkeet siitä pois. Lapset saa onnistumisen kokemuksia nimenomaan oppimisesta, ei siitä, että niillä on mahdollisimman paljon vapauksia tai opettajalla ei ole mitään sananvaltaa enää. Me tarvitaan peruskouluun keskittyminen perusasioihin, me tarvitaan sinne roti uudelleen, me tarvitaan sinne rajat, jotka on myös koulussa rakkautta. Me tarvitaan nämä hullut uudistukset, niistä peruutusaskeleita. Jos me halutaan päästä takaisin sinne hyvään peruskouluun, riittävän tasa-arvoiseen peruskouluun, sinne missä oppimistulokset on hyviä. Meinaatteko ottaa opetusministeriön haltuun nyt, jos menette hallitukseen, niin heität sieltä Li Anderssonin muotokuvat ja sarkofagit ja ties mitkä menemään ja teette tämän kunnianpalautuksen peruskoululle? Mä näen, että peruskoulun ja erityisesti ammatillisen, muidenkin koulutussektoria, mutta nämä on nyt tällä hetkellä ne oleellisimmat, niin niiden arvonpalautus on tarpeen ja seuraava hallituksen pitää tähän voimakkaasti keskittyä. En kuitenkaan näe, että esimerkiksi Li Andersson olisi ollut huono opetusministeri. Hän on selvästi havainnut näitä ongelmia ja osaltaan pyrkinyt niitä korjaamaankin. Mutta tämä hallitus teki tämän oppivelvollisuuden laajentamisen, joka on täysin päätön keksintö. Se ei lainkaan korjaa niitä ongelmia sen sijaan, että koulupudokkuuteen, syrjäytymiseen, siihen, että peruskoulusta lähdetään ulos osaamatta vaadittavia taitoja. Näihin olisi pitänyt puuttua, mutta sen sijaan, että kaikille ikäluokille asetetaan lisää velvollisuuksia nimenomaan istua koulussa, niin se on ihan väärä tapa. Mutta suurimpia ongelmia meidän viime vuosille, niin on aiheuttanut kyllä kokoomuslainen opetusministeri. Mitkä on nämä, niin kuin sun mielestä nämä isoimmat ongelmat tässä peruskoulukaaressa, niin kuin opetussuunnitelmissa, tavoissa, mitä viimeisen 20 vuoden aikana on jalkautettu? Mä sanon 20 vuotta sen takia, että ne tulokset alkoi tippua tuossa finanssikriisin aikoihin, joka tarkoittaa sitä, että sitä vähän edeltävät muutamat vuodet, että näin. Mä luettelin tuossa jo tosi monia, eli siis tämäkin on kokonaisuus, joka koostuu monista eri asioista. Siis opetussuunnitelmissa on tehty virheitä, opettajan roolissa on tehty virheitä. Minkälaisia virheitä? Siis opettajan auktoriteettia ja meidän järjestelmän opettajan vetoisuutta on heikennetty. Esimerkiksi Viro, jossa on opettajavetoinen malli, niin siellähän PISassa on menty jo Suomen ohi. Se, että vaikka lapsia pitää kuunnella ja heidän mielipiteet on tärkeitä, niin kyllä mun mielestä koulussa opettajan pitää olla pomo. Onko se karttakeppi ja tarkkis takas? Onko siinä niin kuin kaksi hyvää keinoa? Karttakeppi, tietysti sillä voidaan osoittaa taululta asioita, ei sillä muuta virkaa ole, mutta kyllä inkluusio ei tällaisena mallina toimi. Tarvitaan erityisluokat takaisin, erilaisia pienryhmiä, joissa voidaan keskittyä siihen, että kaikenlaiset oppilaat oppii. Toisilla on suurempia ongelmia, toiset oppii helpommin, mutta tällä hetkellä tämä polarisaatio on just suurta. Voiko tämmöiseltä S2-oppilaalta, joka on vaikka huonolla suomen kielellä, kun menee peruskouluun, niin vaatii enemmän. Että hänellä voi olla vaikka paljon pidemmät päivät, kunnes hän saa sen normiluokan kiinni. Hänet voidaan laittaa sinne sitten takaisin. Että hän ei pyöri siellä muun luokan jaloissa ja jarruta sen muun luokan etenemistä normi-oppitunnin aikana. Huomautan, että haastattelijat nostivat maahanmuuton esille, johon en itse äsken viitannut, mutta siitä erittäin mielelläni tässäkin yhteydessä puhun. Kyllä maahanmuuttajataustaisten oppilaiden ei mielestäni pitäisi päästä normaaliluokkaan ennen kuin heillä on riittävä kielitaito, seurata opetusta ja kyetä oppimaan. Me vastustetaan ylipäätänsä armovitosten ja tsemppinumeroiden antamista, vaan numeroiden pitää oikeasti vastata sitä osaamista ja sitä, onko näitä vaadittavia taitoja saavutettu. Se koskee sekä maahanmuuttajia että kaikkia muitakin. Mikäli vaadittavaa osaamista ei synny, niin sitten pitää antaa 4 ehdot ja jättää luokalleen. Tämä on niin kuin välttämätön edellytys. Ja kun nämä peruskouluongelmat, kun ne siirtyy, sen takia meillä on ammatillisessa koulutuksessa ongelmia. Niihin ei pystytä puuttua ennen kuin peruskoulu on kunnossa. Ammatillisen koulutuksen ongelmilla on vaikutus vaikkapa työvoimapulaan siihen, että yritykset ei saa osaavaa työvoimaa oikealla alueella, koska niitä ei sieltä amiksesta tule riittävästi. Näiden ylipäätänsä koulutuspolitiikan ongelmien niin vaikutus koko yhteiskuntaan, meidän työllisyyteen ja talouskasvuun, ne on aivan valtavat ja sen takia niihin tietenkin pitää puuttua. No mitäs sitten
omat työttömät, miten me saadaan heidät töihin? Onko se keppiä tai porkkana? En mä tiedä, onko se karttakeppi, mutta jotakin pitäisi nyt saada, että nyt tällä hetkellä työvoimakysyntä on hyvällä tasolla, meidän työllisyysaste on aika korkea, nyt olisi varmaan otollinen hetki heidän siirtyä sinne, niin tuleeko se tässä tämän keskiluokan jonkinnäköisen veronalennuksen kautta, mitä te olette ajamassa, se motivoisi heitä siirtymään sinne vai mitä muuta tarvitaan? No ensinnäkin on pakko huomauttaa, että vaikka työllisyysaste ja sen kehittyminen on tällä hetkellä hyvinkin positiivista, niin valitettavasti työtunnit ei ole kehittynyt lainkaan samaan suuntaan, eikä bruttoansiot. Ja mielellään itse, kun puhutaan siitä, että mihin meidän työllisyyspolitiikkaa ohjataan, niin katson näitä muita muuttujia mieluummin kuin sitä työllisyysastetta, jota voidaan myös poliittisesti taloudellisesti manipuloida, muun muassa tunkemalla ihmisiä jonkinlaisiin koulutuksiin, joista heille ei ole minkäänlaista hyötyä. Niin tämä on tämmöistä tilastokikkailua. Miten suomalaisia työttömiä saadaan työllistettyä? Suomalaisten työttömien joukko on hyvin heterogeeninen. Siellä on ihmisiä, jotka eivät tule koskaan pääsemään työmarkkinoille. Heidän roikottamisensa kortistossa ei ole tarpeellista, vaan heille pitää löytää inhimillinen väylä poistua sieltä. Sen sijaan meillä on hirvittävästi ihmisiä, joilla ei ole kannattavaa käydä töissä. Se ei kertakaikkisesti kannusta. Tähän voidaan vaikuttaa paitsi sitä ostovoimaa parantamalla verotuksen kautta, niin totta kai tekemällä ylipäätänsä semmoista sosiaalipoliittista ja veropoliittista politiikkaa, jossa esimerkiksi asumistuki tai tulonsiirrot ei muodosta kannustinloukkuja. Tämä on kokonaisuus. Mieluummin kun kiinnitän huomioon yhteen etuuteen ja esimerkiksi mitenkä nyt ansiosidonnaisen porrastamisen malli tapahtuu, tämä on kokonaisuus, jossa pitää katsoa kaikkia se osa-alueita. No sitten joukossa on esimerkiksi paljon semmoisia nuoria, joille ei ole minkäänlaista näkymää tulevaisuuteen. Heidät on erityisen tärkeää poimia sieltä, ottaa sellaiseen hoivaan, joka on myös samaan aikaan velvoittavaa, että nämä nuoret saadaan esimerkiksi kurssille, koulutukseen, josta heidät saadaan vielä palautettua työmarkkinoille. Siellä on paljon mielenterveyshäiriöitä. Tällä hetkellä hoidon saaminen niissä, puhumattakaan perusterveyden. Kenen vastuulla? Niin, koska nyt se ei ole kenenkään vastuulla. Että tarkoitatko siis näitä nuoria vai? Nuoret, ne vaan pyörii tässä kuka tästä huolehtii? Onko se kunnat, perheet, valtio? Totta kai eri tahojen pitää yhdessä se tehdä. Se, kuinka hyvin se tällä hetkellä onnistuu, niin ei välttämättä kovin hyvin. Kunnissa on erilaisia malleja, joissa näitä nuoria pyritään ottamaan kiinni ja saamaan heille jotakin mielekästä tekemistä. Toisaalta äsken, kun puhuttiin noista amiksista, niin myös siellä niiden ongelmien korjaaminen just edesauttaa sitä, että nuoret esimerkiksi pysyisivät motivoituneena siellä. Se, että on 3 vuoden koulu, jossa hirveästi ilmaa, ei lähiopetusta, niin ajattelet, että sä oot nuori jätkä, jolla ei ole hirveästi kiinnostusta ehkä kuluttaa sitä penkkiä, mutta sit sä et pääse myöskään tekemään mitään. Toisaalta sä et pääse välttämättä edes työharjoitteluun tai mitään muuta, niin tappaahan se ihmisen innon. Mutta eikö tämä nyt siis vaadi sitä, kun me nyt Rahapodissa ollaan, meillä on totta kai kaikki ratkaisut olemassa, mutta jos Suomesta tietyllä tapaa puuttuu niin kuin visio siitä, että millä me otetaan tämä maailmantalous haltuun. Mulla on sellainen niin kuin lempilause, että niin kuin Suomen talouden kannalta oleellista on se, että miten suuri osa ihmiskunnan tulevasta tekemisestä tehdään Suomen rajojen sisäpuolella. Koska Suomen talous on osa globaalia taloutta ja me ei voida tehdä täällä niin kuin keskenämme jotain ihan muuta kuin mitä maailmalla tapahtuu, koska globaali talous. Ja tavallaan se suuri kysymys sen takia on, tästä johdettuna, on se, että no miten me saadaan mahdollisimman paljon tekemistä Suomeen. Koska sitten jos meillä on paljon tekemistä täällä, niin kaikki, tämä on vähän niin kuin lasten kohdalla, että kunhan niillä on hyvä itseluottamus, niin hommat hoituu. Ongelmat häviää. Niin. Kaikki pääsee töihin. Mä en tiedä nyt, onko meillä 0,5% osuus maailmantaloudesta, tähän mun pitäisi tietää. Tämä varmaan 0,000. Todella noloa, mutta siis jos me nostettaisiin toi 5-kertaiseksi tai 10-kertaiseksi, niin meillähän on pöhinää. Meillä on tekemistä, paitsi tekijöitä, meillä on verotuloja, paitsi verotuloja, meillä on osaamiskeskittymiä,
paitsi osaamiskeskittymiä, niin sitä kautta tulee myöskin tällaista niin kuin näköalaisuutta, että niin kuin nähdään, että okei, että kun sä meet peruskouluun, niin mä haluan tulla tollaiseksi insinööriksi. Ja sitten, koska tuolla on makea auto ja sillä mennään, että se on sähköä ja se on tosi ekologinen ja hiilidioksidineutraali ja kaikki tämä, että toi on se, mitä mä tavoittelen. Mikä on niin kuin perussuomalaisten niin kuin tavallaan tällainen niin kuin visio, että helposti näissä julkisissa keskusteluissa mennään aina siihen, että joo, että kannustinloukut ja sitten pitäisi investoida yksi tehdas johonkin ja joku pienreaktori jonnekin muualle ja paikallispolitiikkaa ja näin, mutta siis niinku, eihän se muuta mitään. Niinku, Rahapodissa niin me ollaan vähän ehkä sitä mieltä, että me niinku jopa retorisesti näperellään. Me ei tehdä, niinku, siis missä on se iso visio? Miettikää, siis nyt menee paasaamiseksi, mä sanon tämän itselle, mä lopetan kohta, mutta siis otetaan nyt Singapore esimerkiksi, joka on niinku saari niemen kärjessä, jossa ei ole niinku mitään merkityksellistä. Niin ne on jotenkin saanut siitä, niinku, saanut sen maailmankartalle, se Singaporen, kaikista helkkarin paikoista. Onko se Singapore sling? No sellainenkin on olemassa. Ja Raffles ja muut, mutta niin kuin joka tapauksessa, että mikä on se iso juttu. Yksi iso juttu, millä me nostetaan. Ensinnäkin loistava puheenvuoro. Ei tässä ole mitään kepulikonsteja tai mitään ihmeellistä. Siis mitkä tällaista Suomeen saavat aikaiseksi? Yritykset. Yritykset, jotka työllistää ihmisiä. Jos me työllistetään julkiselle sektorille lisää hankehumpan pyörittäjiä, niin tämä sun visio tai maalailu ei toteudu. Suomen pitää olla sellainen, että tänne on järkevää perustaa yritys. Yrityksellä on mahdollista kasvaa, investoida, palkata ihmisiä. Esimerkiksi, että väen palkkaaminen ei ole valtava riski. Suomi ei voi kilpailla globaalilla tasolla halvalla työllä eikä halvalla tuotannolla. Meidän ainoa ja tärkein asetti on se korkea osaaminen, korkea koulutus, teknologiset innovaatiot niin edelleen. Ei meillä oikeastaan ole mitään muuta keinoa kuin pyrkiä keskittymään tähän. Ja tällä hetkellä se verotus, se on yleisesti koulutustason laskun ja myös näiden ei-korkeasti kouluttujen ihmisten koulutukseen liittyviä ongelmia ohella, niin mun mielestä se suurin ongelma. No mikä sun vielä se poliittinen näkemys siinä, että me kilpaillaan ihan toissijaisasioissa. Esimerkiksi siinä, että ollaanko me maailman kunnianhimoisimpia hiilineutraalisuustavoitteen saavuttamisessa. Siinä ei ole mitään vikaa, että me tehdään ilmastopolitiikkaa, mutta eikö meidän siinäkin pitäisi miettiä, että mitä ne meidän oleelliset kilpailijamaat tekee, Ruotsi, Saksa, Euroopan unioni, eikä ottaa tämmöinen älytön vuosiluku, jota me kaikin tavoin pyritään tavoittelemaan, vaikka se haittaa meidän kilpailukykyä ja vie kotitalouksilta ostovoimaa. Joo, ei mulla siis muuta. Mulla on vaan ollut sellainen niin kuin ajatus päässä, että ne ulkomaiset suorat investoinnit, niin ne on jonkunnäköinen niin kuin taikaluoti siinä mielessä, että silloin se tarkoittaa sitä, että jos joku Tesla päättää, että hei, laitetaan tänne Gigafactory Vaasan lieppeille niin tekemään akkuja, niin se on sitten 10 miljardin investointi. Sinne tulee, joku myy sen tontin ja sitten joku raksatyypit rakentaa sen hallin sinne niin, ja kaikki muut se niin kuin synnyttää heti duunia ja sitten sinne menee, sitten kun se on käynnissä, niin siellä on työntekijöitä, maksavat veroja, se yritys maksaa veroja, vientituloja, pöhinää, mainetta. Ynnä muuta. Ja tämä on niinku siis, tää on niinku sellainen, niinku, se ei ole edes hopealuoti, se on niinku kultaluoti, koska jonkun muun rahat tulee tänne ja sillä tehdään asioita. Ja kyllähän se, niinku, jos niinku oikeasti pitäisi laittaa Suomen talous niinku jälkipolttimolla niinku tällaista suihkariassosiaatiota hyödyntääkseni, niin meidän pitäisi olla niinku rähmällään siihen, että me saadaan suoria ulkomaalaisia investointeja tänne pilvin pimein. Ja se vaatii totta kai tekijöiden riittävyyttä, se vaatii niin kuin sääntöjen poistamista, kaikennäköisen byrokratian niin kuin virtaviivaistamista, niin kuin tietynlaista jatkuvuutta poliittisessa tahtotilassa ja sitten jotain sellaista, mitä nämä suorat investoijat mahdollisesti haluaa meiltä. Että sehän pitäisi olla vähän niin, että meidän pitäisi mennä kysymään, että hei, että mitä se vaatii, että sä teet
miljardin tai 10 miljardin investoinnin Suomeen, sitten katsot sen listan, sieltä tulee se toivellista, sitten me todetaan, että okei, me hoidetaan tämä, ja sitten meillä on sopimuspaperit, jos me hoidetaan tämä, niin teidän investointi tulee, eikö niin? Ja sitten tehdään, koska silloin se raha, mitä me investoidaan julkisella puolella, jolla fasilitoidaan se investointi, niin se ostaa varmasti sopimuspohjaisesti sen investoinnin. Mä oon ihan samaa mieltä. Ei tämä Suomi nouse siitä, ei tulevaisuuden visioiden suhteen kuin minkään muunkaan suhteen sillä, että me siirretään rahaa täällä taskusta toiseen. Että totta kai juuri tämä ajatus siinä, että meillä pitäisi olla investointien maahan saamisen suhteen pohjakunnossa. Siis ylipäätänsä jos ajatellaan futiskenttää, niin kentällä on asiat kunnossa, toimintaedellytykset, ennustettavuus, byrokratian taso on sillä sellainen, että sen kanssa selviää. Meillä on riittävän turvallista, toimiva koulutusjärjestelmä, työ on aina kannattavaa, niin edelleen. Kun me huolehditaan näistä poliittisina päätöksentekijöinä, niin kyllä se pallo silloin sinne maaliinkin osuu ja verkko heilahtaa. Ja onko se niin, että se, että me kasvatetaan julkista sektoria, niin se ei ole niin kuin maailmantaloudessa oikein mikään lisäarvo? No ei todellakaan. Eli olemme täysin paisuneessa mallissa jo tälläkin hetkellä. Että se mikäli me nähdään, että työllisyyttä kasvatetaan esimerkiksi lisäämällä julkiselle puolelle jatkuvasti uusia työntekijöitä, niin sehän on tämän kokonaisuuden kannalta haitallista. Ja sitten me ollaan säästetty tärkein kysymys viimetteeksi. Pääministerinä Riikka Purra, onko sinulla jo nahkatakki ja ruissin liput hankittuna? Ensi kesän festareita varten sä enää tarvisit oman jauhojengin. Niin onko sulla pulveripoppoa jo skautattuna? Ketä otat mukaan sinne? Päästäänkö me messiin? Niin, mä oon Turussa jo asunutkin vuosia ja siellä opiskellut, mutta mä en ikinä ole päässyt ruisrokkiin. Että ehkä tälle asialle pitää tehdä jotakin. Nahkatakkeja mulla on ollut monenlaisia, on edelleenkin, että sehän ei ole tietenkään ministerin salkusta kiinni. No sitten tähän ympäröivään jengiin, niin mulla on tässä puolueen sisällä ja liepeillä niin sellaiset luotetut henkilöt, joiden kanssa mä olen jatkuvasti tekemisissä, mutta mä lupaan, että me ei tehdä yhdessä tanssivideoita. Okei, kutsusta heitä pulveripoppoaksi, vai onko sulla joku lempinimi heille? Me ollaan bunkkeri. Okei. Bunkkeri. Selvä. Hyvä. All right. Pitkäksi venähtänyt mielenkiintoinen keskustelu. Kiitoksia Riikka Purra. Perussuomalaisista pääsit jututtamaan meitä. Niinhän se meni, eikö? Näinhän se meni. Ja ei muuta kuin onneen vaaleihin. Kiitos paljon. Kiitos hyvästä keskustelusta. Joo. Kiitos. Kiitos. Ja sitten ei muuta kuin laitatte palautetta #rahapodi@nuude.fi, kommentoitte tubeen tai mikä muu keino palautteen antamiseksi. Kaikki käy. Ja ei muuta kuin sitten katsotaan, kuka seuraavan viikolla istuu meidän Joffalla. Näin. Moi moi. Moi moi.